Vihdoin saatiin Suomi-tietäjää paikalle, eiköhän töräytetään jakso, jossa puidaan nimenomaan Suomen ja Jenkkien välisiä eroja. Sä tiedät, miten tämä menee. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Tuomas, Jukka ja Heikki Keskiväli tällä kertaa myös keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Sä oot, Heikki, täällä jo pari kertaa ollut aikaisemmin, sulla on tuttu paita päällä. Yes. Olikohan viime kerralla just joulujaksossa jossain mukana. Ja sä oot muutenkin, sä oot tämmönen niinku seasoned pro nykyään näissä podcastin hommissa, että sä käyt nykyään muissa podeissa, oot tehnyt sijoituskästin kanssa myös kästiet Keskiväliä, ja ilmeisesti se nyt lopetettiin kohkö. Se on olla joo, että katsotaan, onko tarvetta palata, mutta sitä tehtiin oma aika ja se oli kyllä hauska. Podcastin hommia on nyt tässä pyöritellyt muiden hommien lisäksi, ja nyt ehkä uutena tietona niille tyypeille, jotka sut tuntee jo, niin sä oot siirtynyt vuokralaisesta omistusasujaksi. Miksi tämmöinen muutos on tullut tehty? No joo, hei vaan tosiaan kaikille, Heikki Keskiväli ja mahtavaa ensinnäkin kiitos kutsusta, kiva olla täällä uudessa podikopissa, tämä on erinomainen muutos. Eli tosiaan just kun kaikki ehkä luuli, ne ketkä minun on törmännyt, niin tuntevansa, niin sitten tämmöinen rugpull, että ensin puhutaan vuokra-asumisen puolesta ja sitten omistusasujaksi. Mutta tosiaan niin pitkään ajatellut juuri sitä kautta, että jos rahaa ei sido kämppään, niin sittenhän sille on muita käyttötarpeita ja kun on itse tämmöinen vannoutunut osakepoimija, niin tietysti niin kuin osakkeisiin rahojen laittaminen on sitten se vaihtoehto. Ja pitkään tietysti nyt tässä näin, kun korot oli noussut ja hinnatkin oli vielä korkealla, niin aika monesti se yhtälö ei vaan toiminut, että omien laskujen mukaan niin 7% olisi pitänyt saada osakemarkkinoilta rahaa, että se yhtälö olisi keikahtanut niin kuin toiseen suuntaan. Eli jos mä pystyn saamaan 7% vuodessa tuottoa, niin mun kannattaa perheinemme sitten asua vuokralla, koska se säästetty raha toisaalla sitten poikii enemmän kuin mitä sitten hyödyt on sieltä omistuspuolelta. No nyt sitten tapahtui kaksi asiaa samaan aikaan, eli korot laski ja hinnat laski. Että siinä kävi niin kuin tämmöinen yhtäläinen tilanne, plus sitten löytyi tietysti loistava kämppä samalla, niin sitten tehtiin tämmöinen vaihdos, missä meidän vuokrakulut itse asiassa laski nyt omistusasumiseen verrattuna. Eli itse asiassa rahaa jää enemmän osakepoimintaan, vaikka on siirrytty asunto-omistajaksi. Että tämmöinen elämäntapamuutos myöskin. Ei kylläkään päivän pääaihe, mutta paitsi ehkä sivutietä, mutta kyllä omistan nykyään asunnon. Mutta voidaan varmaan todeta sitten, että Suomen asuntomarkkinan pohja on takana, koska sä oot pohja koskettanut ja poiminut sieltä sen halvimman hinnan luultavasti. No nyt kuulostaa, että mä oon tällainen niin kuin glory hunter, että heti kun alkoi lööpit jotain huutaa, niin mä haluan siihen kyytiin. Että ihan vähän harmitti, koska esisopimus tehtiin jo elokuussa, vielä kun oli paljon enemmän synkistelyä kuin nyt tällä hetkellä. Mutta kyllä mä ainakin itse on toiveikas, että ei tämä nyt ainakaan huonoin mahdollinen ollut, kun tietää, mitä samojen kämppien hinnat on ollut niin kuin 3-4 vuotta sitten. No niin, eli sieltä tuli ensimmäinen pointti, mikä on selkeästi niin kuin pro Suomen talous, eli se on lähdössä nousuun, asuntohinnat on lähdössä kasvuun, mutta ennen kuin päästään niin kuin tarkemmin Suomeen kiinni, niin katsotaan pikkasen eka niin kuin isoa kuvaa, että mitä maailmalla on tapahtunut. Sen jälkeen vieraillaan pikkasen Jenkeissä ja sitten tullaan Euroopan kautta takaisin tänne Suomeen ja päästään vertailemaan sitten, että miten halpoja meidän Suomen osakkeet onkaan, mutta kerro, että minkä takia Suomen osakkeet ei kuitenkaan ole tuottanut kovin hyvin tässä viimeisen parin vuoden aikana. Tässä kun katsoo tätä graafia, missä näkyy DAXi, SP500 ja Suomen osakemarkkina, eli Helsingin pörssin indeksi, niin nähdään, että nämä kaksi muuta, eli SP500 ja DAXi on tuottanut yhtä paljon viimeisen 2 vuoden aikana ja Helsinki tappiolla. Joo, aika varmasti on liiankin tuttu kuva aika monelle, että hyvin tiedetyt tekijät tietysti taustalla, että harvinaisen paljon nousseet korot iski sitten tietysti suomalaiskuluttajaan. Aika monella on kuitenkin suht vaihtuvakorkoiset noi asuntolainat, niin siellä on kulutus mennyt aika tiukoille. Sitten myöskin varmaan Suomessa on aika erilaiset nämä puskurit, mitä on kotitalouksilla verrattuna vaikka Jenkkeihin, koska kyllähän sielläkin korot nousee, eikö vaan? Mutta siellä sitten taas on nämä 30 vuoden asuntolainakorot, niin kuin hyvin tietää, mikä tarkoittaa sitä, että vaikka joutuikin maksaa korkeampaa korkoa sitten vaikka jos osti uuden auton esimerkiksi, mihin käytetään yleensä sitten näitä vähän liikkuvimpia korkoja, niin
niin oli kotitalouksilla sitten selkeästi ensinnäkin työllisyyttä ja sitten puskuria, mistä laittaa rahaa syrjään, niin se ei ole sitten hidastanut taloutta itseään. No sitten tietysti kaikki nämä Suomi-yhtiöitä leimaavat kaikki nämä yhtiökohtaiset kriisit ja ongelmat, Venäjä ilmeisesti myöskin tietenkin, niin nämä on kaikki ollut niin kuin huonompaan suuntaan, että oikeastaan sellaista, mikä olisi jotenkin ollut Suomelle erityisen hyvä, niin kaikki ne firmat, jotka Suomessakin kovasti pärjää, niin se aika vahvasti tulee niin kuin jenkeistä meille päin, se niin kuin, että nämä kyseiset yhtiöt sitten kasvaa niin kuin jenkkien mukana, vaikka ovatkin Suomessa. Että joku voisi sanoa jopa, että tällainen niin kuin täydellinen myrsky, koska kaikki on mennyt päin hemmettiin. Näin on mennyt ja tosiaankin tässä oli niin kuin tuottojen puolesta, mutta sitten jos katsotaan arvostustasoja, arvostuskertoimia, niin nähdään, että kuitenkin jenkit erottuu siellä sitten selkeästi tällä hetkellä kalleimpana markkinana. Nämä muut markkinat katsottiin sitten Eurooppaa, Brittejä, Japania tai kehittyviä markkinoita, niin aika tasaisesti kaikki tuossa 12-15 PE-tuntumassa oikeastaan, eli semmoista niin kuin aika maltillista PEtä siellä. Jenkeissä taas sitten ollaan suurin piirtein 23, joka niin kuin historiallisesti vaikuttaa melko kalliilta. Ei ehkä ihan niin kalliilla tasolla olla kuitenkaan kuin tuossa niin kuin vuonna 98-99 oltiin, etenkään globaalisti tarkasteltuna. Että siinä mielessä niin kuin kaikki muut paitsi jenkki näyttää oikeastaan aika semmoiselta niin kuin keskimääräisesti arvostetulta, jos sitä miettii, niin miten itse mietit tätä arvostuseroa, mikä on syntynyt tänne näiden eri markkinoiden välille? No eka ajatus ja argumentti, joka on helppo ostaa ja täytyy tietenkin kaikkien tiedostaa, oli mitä mieltä vaan, niin on se, että tietysti hyvistä syistä johtuen aina maksetaan enemmän lähtökohtaisesti ja kyllä jenkit kasvaa ja kasvunäkymätkin on niin kuin merkittävästi paremmat ja talous on dynaamisempi ja kotikysyntä vetää ja työllisyys on vahvaa. Eli sinällään niin kuin siihen on hyviä syitä, miksi näin on. Mutta sitten tässä nyt me nähdään niin kuin tulevaan ennustettuun tulokseen, niin siinä on niin kuin tärkeää tiedostaa se, että se toteutunut, koska tämäkin on tulospohjainen arvostuskerroin, niin siinäkin on hyvä tiedostaa, että okei, siinä tuloksessakin se voidaan pilkkoa sitten vaikka kahteen osaan, mitä on liikevaihto ja sitten tai tulosmarginaali. Eli kuinka paljon myynti vetää ja kuinka paljon myynnistä sitten saadaan voittoa. Niin Jenkeissä ei pelkästään tämä arvostusmittari ole korkea, mutta sitten sen lisäksi myöskin nämä liikevaihto tekeminen, että se ylin rivi kullakin firmalla niin vetää ihan uskomattoman hienosti, ihan ei pelkästään, että talous vetää niin hyvin, mutta sitten kaikki Jenkeissä tapahtuva elvytys, siellä on niinku ihan täys sodan-ajan elvytys käynnissä, vaikka niinku maahan on niinku varsin hyvällä tolalla noin niinku monessa mielessä, vaikka ei tuollaisille olisi tarvettakaan, niin silti sitä tehdään sitä elvytystä. Eli siellä on niin kuin hyvin tapissa on sekä se firmojen myynti, että niiden kannattavuus. Yleensä se tulee sen nousevan myynnin kautta sitten se hyvä operatiivinen vipu, joka kääntyy paremmaksi kannattavuudeksi. Ja sitten eli siellä on liikevaihto korkealla, tulosmarginaalit korkealla ja sitten vielä tämä kerroin korkealla. Eli sulla on niin kuin 3 tekijää, jotka voi kaikki vaikuttaa siihen, mikä on lopulta eri asioiden arvostus, niin jos ne on vedetty niin kuin en nyt sano, että äärimmilleen, mutta selkeästi niin kuin sinne kuuman puolelle, niin siinä on aika monta asiaa, mitkä sitten täytyy mennä oikein, että sitä kannatellaan. Kun taas sitten Euroopassa, Japani nyt hankala ehkä täältä käsin arvioida, eikä nyt varmaan se fokusaihekaan, mutta jos ajatellaan Eurooppaa, niin Euroopassa on ehkä just, ja etenkin Suomessa kaikki just toisinpäin. Eli kun se talous nyt ei ole juurikaan se, mikä vetäisi nyt erityisen hyvin aneemista talouskasvua, päinvastoin se trendi on laskeva ihan nyt tässä viime aikoina. Sitä myöten myöskään firmat ei tee mitään huippumarginaaleja, ainakaan sen vaikutelma ei tällä hetkellä ole, plus sitten se arvostuskerroin on lätkästy alhaiseksi. Niin sehän jo yksinään riittää, että joku noista yksinään korjautuu. Liikevaihto lähtee vetää, kannattavuus paranee tai kerroin venyy. Mutta yleensä nuo kaikki tapahtuu kerralla, minkä takia ne liikkeet on sitä aika voimakkaita, kun niin tapahtuu, koska se tulee niin monesta eri lähteestä sitten se hyöty. Niin sinällään se antaa ainakin itselle niin kuin rohkaisua etsiä sitten ehkä avaramielisemmin sitten kuin pelkästään vaikka yhdeltä markkinalta, koska kuitenkaan historiallisia tuottoja ei voi ostaa valitettavasti, että pitää ostaa ja muodostaa se näkemys siitä, mitkä on ne tulevat tuotot, ei ne menneet.
Kyllä, ja ehkä tässä niin kuin seuraavassa kuvassa näkee hyvin, että minkä takia tuo arvostusero on lähtenyt venymään myös, ja nimenomaan näihin historiallisiin tuottoihin viitaten, koska jos katsoo tuloskehitystä jenkkien osalta, eli tuota punaista kuvaa tuossa oikealla, niin nähdään, että se tulos on oikeasti raketoinut samaan aikaan, kun nuo osakekurssit on raketoinut. Sitten taas jos katsoo muuta maailmaa, niin tuloksetkaan ei ole juuri kehittynyt erityisen hyvin tässä viimeisen 15 vuoden aikana, mutta ei ole myöskään osakekurssit kehittynyt erityisen hyvin. Että kyllä se niin kuin selkeä niin kuin syy on sille, että minkä takia jenkit on pärjännyt noin hyvin. Toki jos katsoo, että kuinka paljon tulokset on noussut prosenteissa ja kuinka paljon osakkeet on noussut prosenteissa, niin toki tuossa nähdään, että myös se kerroin on kasvanut siinä, mutta siinä on niin kuin hyviä syitä, että minkä takia näin on kuitenkin käynyt. Mutta tämä on niin kuin tosiaan ehkä ennemminkin katsotaan peruutuspeiliin tässä, kun nyt niin kun osakkeita hinnoitellaan sit myös sen tulevaisuuden perusteella, mutta useinhan sitä enemmän osakemarkkina antaa painoa sille, että mitä on tapahtunut ja miten yhtiöt ja ehkä kokonaiset markkinat on pystynyt kasvamaan, kun että niin kun hinnoiteltaisiin hirveästi vaikka sitä isoa tulospomppua tähän muuhun maailmaan tai Eurooppaan, koska siitä ei ole mitään näyttöjä nyt niin kuin vähän pidemmältäkään ajalta. Joo, jos oikein muistan, niin jopa lämpötilaa arvioitaessa, niin kannattaa ottaa eilisen lämpötila ja soveltaa sitä huomiselle, niin se voittaa aika monet ennustemallit. Kyllähän sijoittajat käyttäytyy samalla tavalla, että katsotaan mitä se oli viimeksi, niin sitä vaan viivottimella vedetään eteenpäin. Että fakta on, että se toimii niin usein, että sitten kun on aika siitä luopua, jos sellainen tulee tai kun sellainen tulee, niin se on niin kuin harvinaislaatuisen vaikeaa just sen takia, koska se on toiminut niin pitkään siinä vaiheessa yleensä. Eli käytännössä nyt ainakin näiden puheenvuorojen jälkeen niin mulla jäi semmoinen kuva, että jenkkien arvostus, vaikka se on venynyt, niin se on silti jollain tasolla sillä perusteltua. Ehdottomasti. Ja siis niin kun, päästään vielä siihen, että mitä mieltä nyt on itsekin ollut eri puolilla viime vuoden tai vuosien aikana, se on niin kuin hyvin eri asia, tai mä en usko sellaiseen kovin niin kuin mustavalkoiseen ajatteluun, että se on täysin jotain tai ei yhtään mitään tyylinen, vaan että se, että vähemmän laittaa painoa vaikka Yhdysvaltain kaltaiselle markkinalle, niin se ei tarkoita, etteikö siellä olisi valtavan hyviä sijoitusmahdollisuuksia niin kuin yksittäisiä. No, itse kommentoin tätä niin kuin osakepoimijana, en indeksisijoittajana, mutta sekin on niin kuin hyvä ymmärtää. Mutta kysymykseen liittyen, niin siis joo, ehdottomasti niin, että noi on niin kuin hyvinkin perusteltuja noin nousuprosentit, mitä jenkitkin on näyttänyt. Hyvä. Jos nyt mennään pikkasen vielä syvemmin sinne jenkkeihin, puhutaan vaan jenkeistä hetken aikaa ja katsotaan vielä sinne periaatteessa indeksin sisään, että mitä siellä on tapahtunut. Niin kuten hyvin tiedetään, niin ne suurimmat yhtiöt on vetänyt indeksejä ylöspäin ja niiden paino tuolla SP500 puolella on kasvanut jo tuonne noin 40%, se on muutaman prosentin alle 40%, mikä on noiden ihan 7 suurimman yhtiön paino. Se tietenkin nostaa arvostuskertoimia, koska niiden suurimpien yhtiön arvostuskertoimet on melkein 30, ja se tarkoittaa sitä, että sen loppuosan arvostuskertoimet on kuitenkin sitten vielä alle 20, eli niin kuin ihan suhteellisen ok, että se ei niin kuin kokonaisuutena välttämättä ole kallis se jenkkimarkkina, vaikka tietty yhtiöjoukko nostaakin sitä arvostustasoa jonkun verran. Onko Max 7 nyt vaihtunut Megacap 8? Tämä vähän riippuu siitä, että kuka aina näitä graafeja tekee, mutta tällä kertaa tänne on otettu mukaan sieltä FANG-porukasta näköjään toi Netflix, niin siitä tulee sitten Megacap 8, mutta tämmöinen kombinaatio tällä kertaa. Joo, ei, mutta näinhän se, siis nämä arviot, niinku, näitä olisi tärkeää aina tehdä niinku yli syklien, koska hyvin harvoin on sellaisia tilanteita, että markkina pärjää hyvin siten, että ihan kaikki pärjää tosi hyvin. Että aina on joku veturi sillä markkinalla ja se tarkoittaa sitä, että ne on hyvistä syistä johtuen ne suosikit, muutenhan ne ei ole suosikkeja. Ja tässä tapauksessa on nyt nämä 8 yhtiöitä tähän valikoitunut, niin kun se, että ne otetaan pois, tuottaa tietysti lisäinfoa jo siinä mielessä, että okei, onko se jäljelle jäävä 20 nyt niin kuin erityisen kova tai vaikka kuplainen, jos sitä niin kuin pelkää. Eihän 20 kyllä ole mikään kovinkaan paha kerroin, mutta sitten jälleen kerran, jos se on niin kuin ennätys elvytykseen, ennätys marginaalilla, ja sitten ne ei ole enää niitä megaluokan suorittajia tai megalaatuisia yhtiöitä niin kuin siinä samassa kontekstissa, kun toi Megacap 8 on, niin
niin kuin tässäkin nähdään, niin se on tuolla 2020 tasoilla. Ja itse asiassa joo, nyt kun tätä katsoo, niin se on ehkä se suuri niin kuin havainto itselle, että nyt ollaan samoilla tasoilla kuin 2020-2021, ja silloin kuitenkin korot oli merkittävästi alhaisemmalla tasolla kuin nyt. Jenkki 10-vuotinen on päälle 4%, silloin se oli jotain 1,5%. Et sinällään, niin kun, jos siitä laskee tällaista eroa spreadiä tulostuoton, jos PE20 se viittaa tulostuottoon 5%, 2020-2021, jos korko on ollut 1,5%, niin silloin sen 5% ja 1,5% välissä on ollut niin sanottu 3,5% riskipreemiota sitä vasten, että otat sen riskin omistaa osakkeita. No mutta tällä hetkellä, jos 4% on 10-vuotinen ja 5% tulee tulostuottoon, niin se on enää 1%. Eli sulla on tavallaan sitä riskipreemiota, jota maksetaan siitä riskistä, että kannat osakkeita salkussasi, niin se on pudonnut niin kuin 1/3. Voiko se pudota? Voi, lisääkin. Se voi mennä negatiiviseksikin. Kyllä, mutta 90-luvun lopussa se meni negatiivisen puolellekin joskus aikaa ainakin. Kyllä, just näin. Mutta se vaan kertoo siitä, että vaikka 21 niin kuin absoluuttisesti ajateltuna ei ole kova taso, mutta se vertautuu nyt kuitenkin suht kuumiin ajankohtiin vain 4 vuotta sitten Jenkeissä. Plus silloin oli vielä helpompi korko-olosuhde. Eli itse asiassa tilanne on nyt äärimmäisempi sillä rintamalla kuin silloin. Historia ei toista itseään, mutta vaan ihan niin kuin vertailukohta, mitä kannattaa miettiä. Kyllä. Ja ehkä niin kuin tärkeä kysymys on tietenkin se, että mitä tapahtuu tästä eteenpäin. Se me tiedetään, että silloin viimeksi kun oltiin näillä kuumilla tasolla vuoden 2021 jälkeen, meillähän tulokset laski. Josta syystä myös nähtiin karhumarkkinaosakkeissa, kun meillä oli selkeää tiputusta, mutta jos miettii sitä, että mitä tällä hetkellä ainakin niin kuin odotetaan, niin tuloskasvuhan pitäisi jatkuu aika vahvan. Nyt palataan tähän 7 suurimpaan, niin nähdään, että ensi vuoden tuloskasvuodotus niille yhtiöille oli 20% ja tuolle lopulle SP500-yhtiöistä sitten 13%. Eli jos tuon pyöristää vaikka 15% tuosta tuloskasvun koko SP500, niin sehän on hurjaa tuloskasvua, mitä nyt kuitenkin odotetaan ensi vuodelle. Ja siten, jos tämä tuloskasvu jatkuu, niin vaikkei nähdä ihan hirveitä tiputuksia välttämättä tuolla markkinalla kuitenkaan. Et jos vertaa noihin aikaisempiin vuosiin, niin tuossa näkyy myös hyvin ne syyt, että minkä takia nämä suurimmat yhtiöt on ollut niin vahvoja. Et vuonna 2023 niiden tulokset kasvoi 31% ja tänä vuonna ennustetaan, että kasvaa 36% samaan aikaan, kun noiden muiden yhtiöiden tulokset vielä laski viime vuonna ja tänä vuonnakin nousee vain 3%. Että tuossa on niin kuin hyvät syyt kanssa sille vahvalle nousulle ja ehkä kiinnostaa ennemminkin sun kommentit siitä, että ensinnäkin, että uskotko tuollaiseen tuloskasvuun ensi vuonna ja mitä siitä pitäisi ajatella sitten? No oli noi ennusteet oikeastaan ei, niin noissa aina ongelma on se, että tai niin kuin ennustin ne kovaa kasvua tai hidasta kasvua tai mitä tahansa, niin suurimmat liikkeet markkinalla tulee aina, kun ne ennusteet on eniten väärässä. Eli kun ne yhtäkkiä reivataankin sitten joko ylös tai alaspäin jostain syystä, niin silloinhan ne isot kurssiliikkeet tulee, koska markkina yllättyy jostain. Eli tämä, mitä tässä näkee, niin on hyvä niin kuin ymmärtää, että on jokseenkin niin kuin jossain määrin jo hinnoissa. Ja ne on niin kuin ihan fenomenaalisia prosentteja ja jos jotain on niin kuin viime vuosina oppinut, niin näiden firmojen aliarviointi on ehkä niin kuin yksi hölmöimmistä hommista, mihin voi itsensä langettaa. Mutta noin niin kuin määrät on ihan käsittämättömän suuria. Että jos sä kasvat 20% biljoonaluokassa yhtiönä, ja sulla on niin kuin 10 miljardien kassavirta, ehkä jopa 100 miljardin Applen tapauksessa, niin se, että sä kasvat tuollaista vauhtiin, niin se on niin kuin jotain ihan todella absurdia. Itsellä mielikuvitus jossain määrin laittaa vastaan, että pystyy, no okei, tuossa loppu on 25 ensi vuoden loppu, eli ei tuossa niin valtavan pitkä aika haarukka nyt sitten kuitenkaan ole, mutta kyllä tuo niin työtä vaatii, etenkin kun jälleen kerran, niin kuin puhuttiin aiemmin, niin tosi moni asia menee hyvin jo näillä. Eli ei ole semmoinen niin kuin ilmeinen paikka, missä parantaa, että okei, no työllisyys paranee tai okei, no nyt elvytetään enemmän tai kannattavuudet jotenkin ottaisi nyt ehkä merkittävän loikan yhdessä vuodessa. Et jos on vähän niin kuin, haluatko miljonäärissä on näitä oljenkorsia, niin jossain määrin mä näkisin, että ne oljenkorjat on niin kuin käytetty
niin kuin niiden positiivisten kautta, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö voi saada seuraavaa vastausta oikein. se on vaan huomattavasti vaikeampaa kuin niiden oljenkorsien kanssa. Ja sitten jälleen kerran, kun odotukset on tätä luokkaa, ja niin kuin äsken nähtiin, ne kertoimet on yli 50% korkeammalla tasolla, niin no, tämä ehkä peilaa niin kuin omasta osakepoimintaharrastuksesta, kun mä itse täytän vapaa-aikani sillä, että mä löydän yhtiöitä, josta hyvin harvaan tyypillisesti niin kuin kuullutkaan, ja et sillä ei ole mitään tekemistä jonkun tällaisen megatrendin kanssa, tai että kukaan ei lue niistä uutisissa tai muutenkaan lähtökohtaisesti, niin vaikea ehkä niin kuin itse hypätä tavallaan tähän mukaan, vaikka siitä voisikin hyötyä valtavasti, mutta se on ehkä niin kuin, se on sitten jonkin sortin oma sijoitusstrategia, että tietysti noteraa nämä teemat ja seuraa, miten menee, ja voi tehdä jotain hölmöjä väärin meneviä arvauksia tällaisissa tilaisuuksissa, mutta viime kädessä niin kuin mä koen sen todennäköisemmäksi, että mä löydän jotain hyvin vähän puhuttua ja vähän tietoisuudessa olevaa, koska jotenkin se on mun mielestä aika villiä, kuinka pitkästi näin hyvin tunnetut yritykset on tuottanut lisää hyvää. Että aina löytyy jostain joku sijoittaja, joka olikin silleen, että pitääpä sijoittaa enemmän nyt Appleen tai pitääpä sijoittaa nyt enemmän Googleen. Että jotenkin voisi kuvitella, että okei, ne tyypit on jo löytynyt, ketkä haluaa ostaa, mutta ei, vielä löytyy ja vielä saa lisää rahaa sisään. Mutta täysin ansaitusti, että ovat näyttäneet olevansa kova joukko firmoja. Ja kyllähän tämä on se tekijä nyt just tämän Suomi-vimmankin taustalla, ja Suomi-vimma käänteisessä mielessä, että painetaan niin kuin jarrua näiden omien yhtiöiden ja oman pörssin suhteen ja lähdetään niin kuin jahtaamaan tätä, mikä on ihan oma teemansa. Mä oon hyvin varovainen näissä, mutta se on ehkä mulla niin kuin vähän sellainen huono jatkuva teema näitä niin kuin suuryhtiöitä kohtaan. Mutta tosiaan niin kuin venytettyä on omaan makuun ja löydän itse mielestäni mielenkiintoisempia mahdollisuuksia noiden ulkopuolella, mutta mä täysin ymmärrän, miksi mä pärjään hyvin, mutta kyllä mä silti niin kuin vähän pyrin myöskin toppuuttelemaan, ettei nyt ihan täysiä niin kuin näiden suorittamisen perässä juoksisi kuitenkaan. Tässä puhut näistä erilaisista teemoista, mitä tämäkin tai mistä nämäkin tulokset on syntyneet tai ovat syntymässä, niin tekoälyhän nyt on ehkä tänä vuonna ollut se niin kuin kovin juttu, niin mikä on sun näkemys tekoälyyn ja sen tuomiin mahdollisuuksiin? No sehän nyt on ollut tässä näin se, jos mietitään, että milloin se 22 pohjaaminen oikeastaan niin kuin teknologiasektorillakin tapahtui, niin se oli melkein päivälleen esim. Nvidian tapauksessa 30. marraskuuta, milloin ChatGPT julkaistiin. Eli jossain määrinhän tämä, ja sen jälkeen tietysti on tullut paljon muutakin tekoälyliitännäistä firmaa ja siihen liittyvää investointia ja niin päin pois, mutta kyllähän se sai, se oli se lähtölaukaus sitten valtavalle joukolle firmoja, että jossain määrinhän se pelasti sen tilanteen siinä hetkessä ja sitten se on vaan voimistunut koko ajan. Ihan kurssireaktiotkin se jo näyttää, että yllätti valtaosan siitä, että 2021 meillä oli aika paljon sellaisia niin kuin hypetrendejä, missä ei sitten oikein ollutkaan niin kuin substanssia. Että se aika nopeasti niin kuin, ilmaantui aika niin kuin savuksi ja peileiksi niin kuin nämä storit. Mutta tässä tapauksessa on käymässä jossain määrin niin kuin toisin, että nämä on ihan oikeita investointeja, mitä valtavat firmat tekee. Et esimerkiksi vuoden takaisesta toi megacap-porukka, niin ne on kasvattanut melkein 40% kapeksia, eli kovaan rautaa investointeja, joka on pääsääntöisesti tietysti laskentatehon kasvatusta tässä tekoälypuumissa, koska se ajatus niin kuin Piilaaksossa tai muutenkin tuolla tekkisektorilla on, että näiden isojen tekkifirmojen, tämä on eksistentiaalinen kriisi niille, että jos ne ei pärjää siinä tai ne jää auttamatta jälkeen, niin se menee niin kuin ykkösestä nollaan aika nopeasti sen niiden homma, mikä sitten oikeuttaa aika isojen rahojen kaatamista sinne. Ja tietysti sitten kun niin tehdään, niin sitten sulla on aalto erilaisia investointisyklejä, jotka seuraa. Et se ei ole pelkästään se, että okei, no rakennetaan siruja tai ostetaan siruja ja asennetaan ne. No mihin sä asennat ne? Sitten sulla on ne dataräkit ja sitten sulla on seinät ja datakeskus itsessään ja sulla on kaikki komponentit, mitä sinne tulee. Et sulla on valtavasti erilaisia sen jäähdytys, taajuusmuuntajat. Et sulla on niinku valtavasti eri sektoreita siinä arvoketjussa, mitkä niinku hyötyy eri ajassa. Eli se on niinku hyvinkin tämmöinen konkreettinen tämä muutos, eikä pelkästään niinku jotain taikapölyä.
että sen nopeus, miten se on konkretisoitunut investoinneiksi, että se ei ole jäänyt puheen tasolle, niin se on kyllä yllättänyt ihan valtavasti. Ja ei pelkästään, että noiden megakäppien kapeksi on noussut 40% vuoden takaisesta nyt Q3-tuloksissa yhteenlaskettuna 200 miljardiin 150, niin ensi vuoden ennusteetkin on noussut plus 50% taas lisää. Eli käytännössä niin kuin heidän pullonkaulot on itse asiassa se, että löytyykö komponentteja, löytyykö saatavilla olevia saitteja datakeskuksille, löytyykö virtaa niille. Eli niin kuin he alkaa niin kuin huomaamaan fyysisen, aiemmin niin kuin softassa olevat firmat, jotka vaan nappii painamalla ja lisää koodaajia-taloja, joku saa jonkun eksponentiaalisen algoritmin pyörimään, niin kaikki on taas fine. Ei pullonkauloja, niin nyt he itse asiassa niin kuin törmää tähän niin kuin reaalimaailman haasteisiin, että kun pitää rakentaa tehdas, nämä on niin kuin tehdasbisneksessä nyt yhtäkkiä aika moni näistä firmoista, niin siellä alkaa tulla niitä rajoituksia vastaan. Mutta siis niin kuin firmoille, ketkä tuottaa sinne laitteistoja, eli mä mainitsin jo taajuusmuuntajat, nämä nestejäähdytys vertivienkeistä esimerkiksi on ollut, no se nyt on jo auttamatta vähän niin kuin myöhässä teemaan niin sanotusti, mutta jos ei ole Vertiv-niminen firma tullut aiemmin vastaan, niin kannattaa tsekata, siis tekee nestejäähdytystä datakeskuksiin muun muassa. Ja sitten tietysti niin kaikki nämä seuraavia pullonkauloja muun muassa, tai mistä on puhetta, niin nuo dataliikennemäärät siellä datakeskuksen sisällä tulee kasvamaan, eli onko se nyt teleoptiikka oikein nimi, mutta siis käytännössä näitä piuhoja, jotka sitten yhdistää sitten laskentatehon, niin kun pitää tieto saada toisaalle, niin tämmöisiä hyvin pieniä, mutta kriittisiä komponentteja on se datakeskus kuitenkin täynnä, niin jos katsoo vaikka miten Coherent-niminen firma on pärjännyt, niin se on yksi iso tällainen toimittaja. Ja tietysti siinä on sitten paljon muitakin firmoja, mutta siinä on niin kuin monta eri teemaa, jota pelataan. Siis Stanley Druckenmiller tässä Norjan öljyrahastopodcastin haastattelussa niin nosti, että hän niin kuin rakastaa sitä, ja nyt itsekin oppinut rakastamaan sitä, puhuin itsestäni, että kun löytyy riittävän iso teema, niin siinä on niin kuin monta erää, mitä sä voit pelata. Et kun Druckenmiller Rekan lähti niin kuin Nvidialla liikkeelle, ja siinäkin hänellä kävi vähän niin kuin tuuri, että hänen niin kuin joku juniori oli vaan silleen, että hei, tekoäly, kaikki käyttää tekoälyä nykyään, että tällainen uusi juttu kuin ChatGPT, ja sitten se vauhti Nvidiaa, ja se ei edes tiennyt tyyliin, että mikä se on, ja sitten se lähti niin kuin laukalle. Mutta sitten se ei lopettanut niin kuin siihen, vaan sitten se oli, että okei, mitä muita aaltoja, investointiaaltoja täältä niin kuin tulee. Että sillä on niin kuin yksi iso teema, mutta sitten se pelasi niin kuin monta erää sitä samaa, ja yhäkin pelaa niitä eriä. Koko ajan se kylläkin vaikeutuu, mutta niin kuin sekin on hyvä pitää mielessä, että se teema harvoin rajoittuu niin kuin yhteen komponenttiin, koska aika moni asia on niin kuin valtavan komponenttisuman summa, niin siinä voi hyötyä sijoittajana niin kuin monesta niistä, eikä vaan yhdestä. Että tekoälyn kehitys näyttää niin kuin todella lupaavalta. Epäilijöitä on, että kääntyykö se niin kuin liikevaihdoksi, mutta sitten taas tällä George Bakerilla oli hyvä Invest Like the Best podcastissa hyvä pointti, että niin kuin hän ei ymmärrä sitä argumenttia, koska kun katsoo näiden firmojen sijoitetun pääoman tuottoa, näiden megakäppien, niin näistä investoinneista huolimatta, niin niiden sijoitetun pääoman tuottohan niin kuin päinvastoin on niin kuin paisumassa kuin kutistumassa. Että selkeästi hän saa jotain hyötyjä siitä tekoälyn kehittämisestä tai jostain muusta organisatorisesta muutoksesta. Toki moni niistä on hyötymässä, muun muassa Facebook, siitä, että pisti todella paljon väkeä pihalle 22, silloin kun alkoi näyttää siltä, että taantumariski on ja muuta, ja muutenkin höttöä oli niin kuin teknologiasektorilla, niin totta kai ne hyötyy niistä tehokkuuksista myös nyt niin kuin viiveellä. Mutta siitä huolimatta niin ihan takuulla hyötyvät myös itse tekoälyn hyödyntämisestä. Ainakin toi Googlen Sundar Pichai, niin on puhunut paljon siitä, että kuinka paljon tehokkaampia heidän koodaajat on. Että niin kuin tuon leimaaminen tavallaan ihan hölynpölyksi ja ei-konkreettiseksi hyödyksi, niin mä en kyllä siihen lähtisi ollenkaan, että ihan ilmeisiä hyötyjä on. Ja ainakin itse näen omassa työssäkin kyllä, että hyötyjä tulee, mutta niin kuin ehkä vähemmän konkreettisemmin kuin monella muulla. Ehkä varmaan niin kuin yksi osuus, mitä me ei olla vielä nähty, on se niin kuin todellinen hyöty isossa mittakaavassa niin kuin isossa määrässä yhtiöitä, nyt on ehkä niin kuin ne first moverit ja eniten tekoälyyn satsanneet, niin saaneet ensimmäistä kertaa niin kuin näkyviä hyötyjä niin kuin tuloslaskelman puolella siitä, että tehokkuus on parantunut vaikka koodaajien tai asiakaspalvelun tai muun kesken, mutta sitten varmaan tulee vielä ikään kuin se appileiri, eli periaatteessa rakennetaan näitä jossain määrin kustomoituja, targetoituja tietylle toimialalle vaikka tarkoitettuja appeja,
jotka niin kuin todella sitten niin kuin tehostaa keskitetysti tai kohdistetusti sen toimialan prosesseja, jolla niin kuin voidaan sitten ehkä vielä isommassa mittakaavassa myös sinne niin kuin pienempiin yhtiöihin, joilla ei ole samanlaisia tekoälyinvestointeja ehkä vielä nähty, niin saada niitä kustannushyötyjä ja tehostaa sitä liiketoimintaa. Et ehkä niin kuin se on niin kuin semmoinen asia, mitä ei ole vielä nähty ja ehkä tiedetä vielä, mitkä ne on ne yhtiöt, mitkä siitä hyötyy, niin onko sulla vielä itsellä mitään niin kuin kiikarissa sillä puolella? Yksi sellainen teesi, minkä mä joskus aiemmin, mä en muista nyt missä se oli, mutta tuli sanottua, että se mihin mä suhteutan on se, että kuinka paljon firma käyttää työvoimaan niin kuin tuloslaskelmastaan rahaa. Et vaikka Qt:n kaltainen suomalaisyhtiö niin käyttää noin 50%, jos mä oikein muistan, niin palkkoihin ja etuuksiin. Toisin sanoen niiden palkkalistoilla on ihmisiä, kelle pitää maksaa, ja puolet siitä tuloslaskelman sisään tulevasta rahasta niin menee sitten näihin palkkoihin. Kun taas sitten raskausteollisuudessa niin se voi olla 5%, ei 50%. Toisin sanoen, jos tekoäly tekee ihmisestä niin kuin tehokkaamman, niin kumpi on todennäköisempi hyötyjä silloin siitä tekoälyn tulevasta buumista. Ja silloin niin kuin mä itse katsoisin, jos ei mennä sinne arvoketjuun, että sä toimitat jotain komponentteja sille tekoälylle, vaan että sä oot niin kuin just se hyötyjä tavalla tai toisella, sä luot jonkun appin tai jotain muuta, niin silloinhan se tekoälyhän on niin kuin ihmisen tämmöinen supervoima, että tosi hyvistä tulee vieläkin parempia. Että jotkut sanoo, että se kasvattaa älykkyysosamäärää niin kuin 5 tai 10. Että se ei niin kuin, missään ei tule sellainen iso breakthrough, että läpimurto, että okei, nyt jostain tuli niin kuin ihan supertyyppi tai superfirma, mutta se tulee pienistä parannuksista, että jos jokainen työntekijä saa nyt 10 älykkyysosamäärää lisää, niin sitten se vaan tarkoittaa sitä, että niin kuin asiat pikkuhiljaa alkaa mennä jatkuvasti parempaan ja tehokkaampaan suuntaan. Niin mä katsoisin ensin yhtiöitä, joilla on niin kuin suuri osuus just palkoista siellä tuloslaskelman puolella kuin niin kuin sitten tämmöisen raskaan teollisuuden firmoissa, koska tuon logiikan mulla on aika helppo itsellenikin selittää, että jos tekoäly tekee ihmisistä parempia, niin silloin ne, kello on paljon ihmisiä, niin hyötyy suhteellisesti paljon enemmän. Mutta pitää vaan olla parempi kuin kilpailijat. Et tässä on sitten taas sekin haaste, että jos stadionilla niin kuin eturivi nousee seisomaan, että ne näkee paremmin ja sitten tokarivi nousee seisomaan ja kaikki nousee seisomaan, niin kellään ei ole yhtään parempi tilanne, mutta kaikki seisoo siellä stadionilla, niin tekoälyssä on vähän samaa vikaa sitten, että jos kaikki käyttää sitä teknologiaa yhtä hyvin, niin sitten kellään ei ole sitä kilpailuetua, että sitten asiakas on voittanut, koska siellä on saatu sitten hyödyt niin kuin asiakkaalle, mutta nämä yritykset ei keskenään ole sitten niin kuin pärjää yhtään paremmin, mikä on, mä joskus ajattelen myöskin tällaista niin kuin internet-analogiaa, että onko internet mikään kilpailuetu enää yhdellekään firmalle, niin kuin, eipä juuri, että se on vähän semmoinen happi, jota hengitetään, että se vaan kuuluu asiaan ja se on, mutta se on kaikilla ja se ei sinällään niin kuin tuo lisää. Että mä veikkaan, että niin kuin yli ajan niin tulee käymään niin kuin, isolta osin myöskin tekoälyssä. Toki siellä on sitten ne poikkeavat starat, jotka niin kuin on ihan niin kuin ihan jossain omassa sfäärissään siinä niin kuin boomissa, mutta se iso massa firmoja niin tulee olemaan niin kuin seisomassa siellä stadionilla muiden kanssa ja ei saa mitään niin kuin suhteellista etua. Mutta sekin on jo etu, että ei putoa kelkasta pois. Eli jos sä oot siellä stadionilla ainoa, joka istuu, niin sä et näe yhtään mitään. Kaikki muut seisoo sun ympärillä ja ne näkee sen keikan tai pelin, mitä te nyt menittekään sinne kattoo, mutta se, joka istuu siellä ja on silleen, että en lähde tähän mukaan. Niin sit sä vaan oot siellä perseen jäässä, niin et näe etkä kuule mitä. Kaikki ympärillä on sua pidempiä, niin kun ei sekään ole vaihtoehto. No sitten puhutaan niistä yhtiöistä, joilla ei ole ainakaan takapuoli jäätynyt tänä vuonna, vaan ollut enemmänkin jotkut kuurakätit siellä takana nostamassa näiden kursseja taivaisiin. Niin mitä nämä on sun mielestä nämä yhtiöt? Onko nämä hypeä, kuplaa vai tulevaisuuden voittajia? Jos miettii Nvidia, niin se on aika selkeä, että se on niin kuin hyötynyt tästä tekoälybuumista paljon. Osakekurssi on raketoinut viime vuonna, mutta myös tänä vuonna erittäin vahvasti. Tosin myös tulos on kasvanut aika vahvasti. Sitten on Tesla, joka on ehkä tämmöinen niin kuin reaalimaailman tekoälyn potentiaalinen yhtiö. Teslakin oli miinuksella vuosituotossa vielä 2 kuukautta sitten.
Nyt se on noussut melkein 100% siitä että tietysti osittain tuo Trumpin valinta ehkä niin kuin painaa siellä vaakakupissa, mutta sitten ehkä tämmöinen niin kuin todellinen tähtiosake tuolla tekoälypuolella on ollut Palantir, se on niin kuin softayhtiö, ja siellä tekoälykehityksen niin kuin ytimessä ainakin näin puhutaan, ja sitten on näitä muita niin kuin tämän vuoden hypejä, jotka on ehkä tässä niin kuin digitaalisten assettien puolella. MicroStrategy, vahvasti niin kuin Bitcoin liitännäinen yhtiö, Bitcoin itsessään noussut 150%, ja sitten uutena tulokkaana, mistä nyt on alettu puhumaan, on nämä erilaiset kvanttilaskentaan liittyvät yhtiöt, joita löytyy muutamia kappaleita tuolta pörssilistattuna. Mikään niistä ei tee voittoa. Hyvä, että tekevät vähän liikevaihtoa, mutta kurssit on noussut tuommoista 700% tai vastaavaa niillä kaikilla yhtiöillä. Niin mitä nämä yhtiöt on sun mielestä? Mikä on hype ja kupla ero muuten? Ihan mielenkiintoista siellä. Hype on semmoinen, joka on ikään kuin noussut liian nopeasti. Kupla on semmoinen, joka poksahtaa ja se tulee niin kuin alas. Okei, eli hypessä voi nousta hirveän nopeasti, mutta sitten se jää vähän niin kuin leijumaan vaakaliitoon. Se menee ylimitoitetuksi siinä hypessä sen kurssin nousu. Okei, niin että kupla on vähän tällainen niin kuin sitten tuhoutuminen jälkeen. Joo, että se on vähän niin kuin jos katsoo jotain Black Poweria vaikka, että mitä se teki joskus, tai Nikolaa. Niin just. Ne on ollut kuplia. Kyllä. Okei, no ikään kuin tähän olisi tosiaan mikä yksi oikea vastaus, että ihan oma hölmön mielipiteeni tässä nyt tulee, mutta kyllä tässä on joukko mun mielestä kaikkia, enemmän tai vähemmän. Mun mielestä selkein täällä on niinku tämä alin veijari. Mä tähän törmäsinkin, kaveri pisti tuosta noin heti viestiä, se on aika innostunut aina. Onko se sama kaveri, mistä me ollaan aikaisemminkin puhuttu? No siis hän on, aina jos on joku tämmöinen isompi ilmiö, niin tekee nostoja just näistä. Ja itse mä kuulin häneltä ekaa kertaa. Oliko se Nvidia, mistä hän oli viimeksi innostunut, tämä sama kaveri? Joo, kyllä. Että sinällään, mutta sitten tässäkin on niinku, just pitää aina sit tietää, että milloin se loppuu ja milloin se alkaa ja näin. Että aikaperiodi on tietysti mielenkiintoinen, mutta joo, siis joka tapauksessa niin just nostona tämä Quantum, niin firma siis, josta mä väittäisin, että me ei olla ehkä kuultu vuosi sitten kukaan, vaikka aika paljon niin kuin kuitenkin sisältöjä käydään läpi ja seurataan Twitteriä ja muuta. Niin siinä on kyllä aika paljon tällaista tarinaosakkeen vikaa, tai ei edes tarinaosakkeen, vaan tällaisen, niin kuin, että no nyt löytyy joku uusi iso trendi, joten luodaan sen ympärille kurssireaktio. Ja sitten näissä tällaisissa tuntemattomissa firmoissa hyvä puoli on se, että riittää vaan joku, että saat liikkeelle vaikka $100,000 tai euroa, niin joku hyvä blogipostaus jossain foorumilla Redditistä tai jossain, niin voi saada aika isonkin reaktion. En ole katsonut, minkälaisia volyymeilla toi liikkuu, toi D-Wave Quantum, mutta kyseinen yhtiö, vaikuttaa kyllä siltä, että crash and burn henkinen, niin kun, tai mikä noustaa aurinkoon ja sitten romahdetaan. Että vaikka tuo kvanttiuutinen Googlelta oli Fellow-siru, kun se oli, niin oli hieno edistysaskel, vaikka asiantuntija siinä olekaan, mutta se on kyllä kuitenkin niin pitkässä puussa versus toi tekoälypuoli, että se siellä niin kuin massiiviset investoinnit siihen, niin tuskin näkyy firmojen ylimmällä rivillä vielä niin kuin pitkään aikaan, että aika sellaista näpertelyä. Mä väitän, että toi Quantum ja kaikki nuo kvanttihommat, niin tässä on nyt aika elementit kaikki pöydällä, mistä oli puhettakin, että jos Trump voittaa, niin kuin market animal spirits will roam tyylisesti. Ja niinhän on nyt enemmän tai vähemmän käynyt, että korot ei ole niinkään enää noususuunnassa välttämättä ja sitten elvytys jatkuu ja regulaatio vertää veke ja tulee kaikkea pro-tech ja pro-kaikki nimityksiä hallituksessa ja muuta, niin sittenhän jengi alkaa innostua ja haluaa löytää sen seuraavan tarinan ennen muita. Niin mä väitän, että Quantum on niin kuin kupla, jos nyt pitää niin kuin jakaa täällä näin jossain määrin näitä. Mutta sitten taas, jos mietitään niin kuin Nvidia, Tesla, etenkin kaksikko, niin siis sieltä sitten taas riskinä mä näen ehkä sen, että en todellakaan oleta, että ne yhtiöt on häviämässä yhtään mihinkään, että pikemminkin se on sitten se, että kuinka paljon tulevaisuuden tuottoja on jo syöty, että tavallaan kuinka pahaa krapulaa tässä nyt sitten niin kuin mahdollisesti niin kuin tehdään, että sitten voi olla, että vaakaliitoa ja matalia tuottoja tulee niin kuin 50, 20 vuottakin jossain tapauksessa, mutta mistä lähtien, niin se ei kukaan sitä tiedä, mutta mulla ei ole mitään epäilystä, etteikö nuo firmat olisi niin kuin pitkään olemassa, koska kuitenkin hyvät tuotteet ja kysyntä vetää ja vaikka ei vetäiskään, niin sitten on taskut täynnä rahaa, että noihin on niin kuin varsin elinvoimaisia bisneksiä.
No Palantir on vähän samaa kastia, että ei sekään niin kuin häviämässä ole mihinkään. Tämähän taisi olla firma, joka yhäkin ratsastaa sillä, että ne nappasi Bin Ladenin, että heidän niin kuin järjestelmiä hyödyntäen, että kaikki data sisään ja tehdään tekoälypohjaisia päätelmiä sitten siitä, niin he olivat kaiketi jossain määrin niin kuin Bin Ladenia nappaamassa sillä omalla alustallaan. Mutta siis ihan järkyttävää arvostus tuolla yhtiöllä. 150p. Niin, no joo, se on jo yksinään paha. Toki se tulos voi olla niin kuin hyvin matalalla pohjalla, milloin P voi hämätä, mutta sitten kun price to saleskin on jotain 40, niin se jo todistaa sitten sen, että se tulos ei ole mitenkään niin sanotusti depressed, alas painettu. No sitten taas, Bitcoinissakin tietysti aika turvallisesti tässä vaiheessa ehkä voi jo sanoa, että niin kuin ei ole häviämässä mihinkään, oli siitä mitä mieltä tahansa, mutta just se, että kuinka paljon niin kuin tulevia tuottoja on jo syöty, koska jälleen kerran ei voi ostaa niitä historiallisia tuottoja, vaan pitää ostaa ne tulevat. Se Bitcoin menee niin kuin siihen laariin, että tulee olemaan olemassa, mutta se, että miltä tulevaisuus näyttää, niin mulla ei ole siihen läheskään niin paljon vakaumusta kuin niin monella muulla. Mutta toi MicroStrategy taas, niin kuin siinä hirvittää se ajatus, kuinka paljon niin kuin siitä jengi laittaa niin kuin kovia säästöjään sitten kiinni siihen, että kyllähän se tarjoaa aikamoiset vauhdit ja liikettä salkkuun ja vivulla ja karismaattinen johtaja ja kattia kanssa, mutta Sä et ole selkeästi katsonut meidän MicroStrategia Bitcoin-jaksoa vielä. Kyllä se on suurilta osin, se on katsottu ja se viehätys siitä, että jälleen kerran se liikettä se antaa, mutta just se, että miten se logiikka verrattuna siihen alla olevaan Bitcoiniin, että niin kuin oli Bitcoinista mitä mieltä vaan, niin se linkki Bitcoin MicroStrategy pitäisi olla niin kuin olemassa kuitenkin niin kuin järkevässä määrin. Ja se järkevässä määrin on ehkä niin kuin taakse jätetty. Se on mun suurin omistus tällä hetkellä salkussa. Sitten ehkä tavallaan voin sanoa MicroStrategia tutkineena sen, niin, että vähintäänkin kannattaa olla kiinnostunut. Joo, kyllä. Mä väitän, että se tekee isoja liikkeitä myös ensi vuonna sen takia, että koska Bitcoinilla on aika kovat näkymät ensi vuodelle, mutta se, että tuleeko se nyt sitten ole pelkästään hypeä kuplaa tai tulevaisuuden voittaja, niin mä ehkä eniten kallistun tonne tulevaisuuden voittajasuuntaan, mutta sulla se nyt vissiin sitten menee kuplapuolelle kohkö? Jos nyt pitäisi jotain mieltä olla tulevalle vuodelle vaikka, niin mä sanoisin, että se Bitcoin-omistusten suhde siihen yrityksen arvoon, niin mä niin kuin näen sen enemmänkin kapenevan. Joku voisi sanoa, että se on ehkä niin kuin markkinan tehokkuutta, kai, kuin että se niin kuin entisestään vaan laajenisi, koska jos se vaan niin kuin laajenee ja mitään linkkiä ei ole tai tarvi olla, niin sittenhän niin kuin voi tietysti kysyä, että perustuuko se enää mitenkään edes Bitcoiniin kyseisen yrityksen tulevaisuus, että onko vain niin kuin taivas rajana, että ei ole mitään pohjaa, mutta kyllähän se koko story on just sitä, että myydään osaketta ja ostetaan Bitcoinia ja Bitcoinia vasten tällä hetkellä se toimii hyvin, koska osake on ylihinnoiteltu, niin sitä niin sanottua Bitcoin yieldia saa myymällä ylihinnoiteltua osaketta, mutta itsekään en usko siihen, että se on välttämättä tulee kestämään se preemio, mikä siinä on tällä hetkellä. Ja sehän on periaatteessa siitä, kun tehtiin jaksoa, niin se kävi vähän ennen sitä 3 ja nyt se on kutistunut jo melkein 2. Et siinä mielessä sitä preemio on sieltä jo syöty, niin kuin ensi vuonna nähdään, että tuleeko se pysymään edelleenkin noin korkealla, koska silloinhan sitä niin se tuon Bitcoin yieldia pystytään hyvin tekemään siinä, jos se säilyy se preemio, mutta itse en niin kuin ymmärrä sitä, että minkä takia se preemio säilyisi noin korkealla tasolla. Joo, mäkään monta asiaa, mitä en ymmärrä, miksi asiat on niin kuin ne on, mutta siis niin kuin tutkimuskeissinä niin kuin kuuntelisin Tuomaksen sanat kyllä hyvin tarkkaan, että kannattaa olla kiinnostunut, koska oli puolesta tai vastaan, niin kyllä on niin kuin semmoinen storyline ja faktat tuohon keissiin liittyen, että siinä kyllä oppii niin kuin rahoituksesta ja julkisista firmoista ja ihan taseestakin, kun asiaan uppoutuu, että siinä on kyllä monta tuollaista herkullista kulmaa. Plus sitten jos tykkää vielä vauhdista ja vaarallisista tilanteista, niin aina parempi. Että se kyllä tarjoaa kaikille jotain, että se on varma. No vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Meillä on tämmöinen oranssi kaveri tulossa valtaa tuolla Jenkeissä. Stable genius. Mitäs me odotetaan seuraavalta 4 vuodelta häneltä? Nimenomaan on niin kuin osakemarkkinoiden näkökulmasta. No ei ainakaan perin niin kuin helpointa tilannetta, koska ymmärtääkseni näin kovia
niin kuin markkina-arvostuksia ei ole ihan hetkeä pressäkai ottanut avaimia edelliseltään, että tietäen, että kuinka paljon Trumpikin kiinnostaa niin kuin markkinaliikkeet, niin voi olla, että nehän aika paljon viihdettä sitten, jos tuleekin jotain kolhuja jossain vaiheessa, mutta ainakin kova intressi niin kuin vetää regulaatio enemmän pois, kun tuoda uutta tilalle ja Argentiinan milei nopeissa sitten tehokkuusministeriö. Et siis sinällään niin kuin, jos laitetaan kaikki semmoiset ehkä mahdolliset huolet, mitä kellä nyt saattaa ollakaan, niin syrjää hetkeksi, niin onhan se nyt mielenkiintoista nähdä, että miten tuollainen tehokkuusministeriön homma toimii. Että ainakin Suomessa niin kuin nyt ehkä tietyt yksittäiset poliitikot on ehkä nostanut vähän vastaavaa ajatusta, että tavallaan jos ne onnistuu siinä ja homma toimii, niin onhan se kiva, että joku on testannut ja näyttänyt, että ei tässä mitään hankalaa, kun on vaan päättänyt tehdä kunnolla asioita. Niin ihan niin kuin puhtaasti mielenkiinnosta kyllä haluan nähdä, miten se toimii, mutta sitten on tietysti paljon muita asioita, mistä ehkä tykkää vähän vähemmän, mutta kyllähän tämä hyvin pro-business on, ja etenkin pienyhtiöt on aivan liekeissä. Siis optimismi pienyhtiöiden joukossa, niin sehän lähti aivan siis käsittämättömälle laukalle just siitä syystä, että mitä hänellä on tarjota. Mitä jos miettii sitä tehokkuusministeriötä, joka monesta kuulostaa niin kuin hassulta idealta, jos olisi 3 kuukautta sitten sanonut ton, kun ehkä Elon Musk heitti jonkun ensimmäisen meemin tämmöisestä ajatuksesta, niin silloin ihmiset olisi vaan nauranut sille, ja nyt kaikki kovimmatkin asiantuntijat liituraitapuvuissaan niin puhuu tuolla talouskanavilla tästä tehokkuusministeriöstä ja mitä se tekee. Niin yleensä, jos lähdetään tekemään tämmöisiä isoja muutoksia, niin se yleensä tehdään vähän niin kuin vähintäänkin lyhytaikaisen kivun kautta tulee niin kuin se muutos. Joo. Niin miten se voi vaikuttaa sitten tässä ensimmäisen vuoden aikana, koska jos halutaan vaikka vähentää merkittävän määrä työntekijöitä, niin silloin se tarkoittaa irtisanomisia. Siis jos jengiä pistetään niinku, pihalle, niin siinä tapauksessa just, että miten voi niinku talous sitten porskuttaa niin vahvana ja näin. Mutta siinäkin on itse asiassa toinen kulma sille, että joo, se ei helpota yhtälöä. Mutta just näin tuossa Y Combinator, mikä on tämä yrityshautomo Jenkeissä, niin siellä itse asiassa aika mielenkiintoinen, miten Jenkeissä niin lähdetään ratkoa tällaisia juttuja, niin kuin avoin kutsu yrittäjille, että tuokaa tällaisia työkaluja nyt niin kuin meille. Ja varmaan just tästä tehokkuusministeriöstä lähtöisin tai muutenkin tästä niin kuin venture capitalist-yhteisöstä. Varapressahan, ei pelkästään Musk ja Trump, mutta varapressahan on venture capitalisti. Siis siellä on niin kuin lista startupeille, että hei, alkaa kehittää tällaisia firmoja, näitä sovelluksia tullaan nyt tarviimaan. Ja sitten siellä on just jotain asiakirjojen automaattisia täyttöjä tai jotain korjaa, niin kuin asioita, jotka työllistää ihan käsittämättömän paljon niin kuin isoissa koneistoissa ihmisiä, niin tulkaa ja innovoikaa niin kuin ratkaisuja siihen, niin täältä kyllä tulee rahaa. Eli käytännössä niin kuin, toisella puolella tapahtuu se tehostaminen ja väkeä pois, mutta sitten taas toisaalla syntyy hirveä määrä firmoja, kaikki ei menesty, mutta ne kuitenkin työllistää lisää väkeä. Ja lähtökohtaisesti ne on niin kuin tekkityöpaikkoja, kova palkkaisia töitä. Niin se yhtälö ei ole pelkästään, niin kuin, että ovikaa yhteen suuntaan, vaan sitten sulla syntyy niin kuin klusterifirmoja, jotka sitten jälleen kerran, jos muut valtiot, niin kuin vaikka meilläkin innostuu tällaisesta, että hei, tämä on hyvä idea, niin no, kenestä palveluita me sitten ostetaan, niin ne on jo kehittänyt ne omassa piilaaksossaan sitten, ja sitten ne on niin kuin valmista kamaa mahdollisesti niin kuin muille hyödynnettäväksi. Et hyvin kääntää sen niin kuin business-mahdollisuudeksi, että sitä on kyllä niin kuin pakko ihailla, ja sitä kannattaa tarkkaan harkita, että olisiko siinä niin kuin meilläkin matkimisen paikka. Että jos halutaan saada joku tollainen tehokkuus aikaiseksi, niin että avoin innovaatiohaaste ja niin kuin ihan oikeat ohjelmat käyntiin ja ihmiset liikkeelle. Se on aina, jos tehostetaan, niin koska kuitenkin isoja kuluja eriä liittyy palkkaamiseen, niin kyllä se fakta on, että kyllä ainakin hetkellisesti niin se vaikuttaa ihmisten työtilanteeseen. Mutta vanha viisaus kuuluu, että jos haluaa kaikille töitä, niin pistetään kaikki traktorit niin kuin, ja puimurit, niin pistetään ne romuttamolle ja annetaan kaikille lusikat kouraan, niin kyllä työtä piisaa. Että kyllä tuo niin kuin peltoa kyntää lusikoilla niin kuin jokainen meistä, jos vaan niin haluaa. Mutta kun ei siinä ole mitään järkeä, se ei vie maailmaa ja elämää eteenpäin. Että se ei ole tehostamista, se on se vastakohta. Niin se on sitä luovaa tuhoa, että aina aika ajoin sitten tapahtuu parempia asioita ja sitten vähän huonompia, mutta niin kuin menee aloissa.
Nyt ollaan puitu jenkkejä jo aika paljon tässä jaksossa, mutta ruvetaan pikkuhiljaa nyt siirtyä sinne Suomen suuntaan. Lähdetään Euroopan kautta, eli nyt kun Trumpi varmasti ainakin on puheissaan sanonut, että hän saa sodan loppumaan, niin varmaan jonkinnäköisiä vaikutuksia sillekin on nyt sekä meidän kotipörssi että muihinkin pörsseihin. No joo, kyllähän tätä koko ajan spekuloidaan, että mitä ehkä tuleman pitää, jos näin käy. Ei ehkä itsellä, niin kuin jos rehellisiä ollaan, niin voisi olla yksi tämmöinen teema, mitä pelata. Itse en niin tee, mutta ajatuksella on aina hyvä leikkiä ja haastaa itseään, että mitä kävisi, jos näin olisi. Hänhän on niin kuin, Trumpin kauttahan on vahvasti Naton kautta sitten tullut näitä puolustusmeno-budjettivaatimuksia, että he lähtee kokonaan, jos ei budjettimenoja nosteta. Niin toihan on niin kuin sekulaarinen tämmöinen niin kuin yli syklien kantava teema, että puolustusmenoja pitäisi kasvattaa. Niin kuin vanha, en muista enää latinaksi, miten se meni, mutta että jos haluat rauhaa, niin valmistaudu sotaan. Että pitää olla niin kuin varautunut riittävän vahvasti, että se synnyttää jo pelotteen toiselle puolelle, että ei kannata edes lähteä yrittää. Vähän niin kuin, portsarithan elää ja hengittää sitä. Kun sä oot tosi iso äijä, niin älä edes lähde yrittää. Kyllä. Että he niin kuin, elää sitä sanontaa vahvasti. Niin vaikka toi rauha tulisi, niin sehän ei niin kuin poista sitä yhtään minnekään. Että kyllähän jenkkien intressi on, jos miettii minkälaista puolustussektorikin siellä on ja kuinka paljon firmoja siellä on, niin kuin, jotka tuottaa puolustusteknologiaa ja hävittäjiä ja ties mitä, niin kyllähän se tarve on ja pysyy ja voi jopa vahvistua sitten, jos tilanne rauhoittuu. Että mun mielestä se on yksi semmoinen, aika moni ajattelee, että jos tulee rauha, niin sit siinä tapauksessa niin kuin puolustusmenot on heti silleen, että okei, ei ole tärkeää. Mutta mä haastaisin sitä käsitystä just tästä syystä johtuen, koska kylmän sodan jälkeen ollaan eletty niin kuin Euroopassa kuitenkin hyvin merkittävää rauhan aikaa, vuosikymmeniä. Ja silloin on niin kuin sitten myöskin laiminlyöty sitten puolustusbudjettia monilta osin selkeästi. Ja on sitten vähän tuudittauduttu myöskin siihen rauhan ajatukseen. Niin tämä nyt on tämmöinen pieni wake up call tai herätys sitten eurooppalaisille maille, että ehkä nyt siihen ikuiseen rauhaan ei voi luottaa, niin on silloin parempi jälleen kerran varautua sotaan, jotta ei tarvitse sotia. Se sotaan varautuminen kuulostaa heti niin kuin itsellekin ihan niin kuin kamalalta ajatukselta, että eihän sitä nyt kukaan tietenkään halua. Mutta just se, että varautuu siihen, niin vähentää sitä todennäköisyyttä, että se tulee tapahtumaan. Niin se on ehkä semmoinen, että mun mielestä se ei tule häviämään, vaikka rauha tulisi. No sitten tietysti jälleenrakentamisteema on niin kuin yksi iso että just Karon grillissä itse asiassa oli YIT:n toimari puhumassa tästä samaisesta ilmiöstä, niin ihan suoraan sanoo, että kyllä niin kuin Suomessa asti sit tullaan näkemään rakennusmateriaalien niin kuin tiukkenemista ja työvoiman tiukkenemista, jos tästä näin nyt lähtee niin kuin Eurooppa isolla kädellä niin kuin jälleen rakentamaan sitten esimerkiksi Ukrainaa. Että se on niin valtava kokonaisuus ja kestää niin pitkään, että sen kyllä sitten huomaa ihan Suomessa asti. Että ehkä siihen samaan sykliin ei kannata sitä omaa uutta asuntoa rakentaa sitten. Voi olla, että joutuu taistelemaan sitten vähän kovemman tarpeen kanssa sitten niin kuin osaavasta työvoimasta ja niin edelleen. Että se jälleenrakentaminen on, mutta sitten just se, myöskin se materiaalit, eli just, että kaikki, ketkä tuottaa jotain materiaaleja rakentamiselle, niin on sitten tietysti, osa on jo valtavasti hyötynytkin, koska väkistä uumoilee, että tämä rauha tosiaan oli iloinen ehdoista tai ei, niin että se tulisi sieltä ja sitten toisi näitä hyötyjä. Voisiko tämä rauha ylipäätänsä olla semmoinen niin kuin lähtölaukaus sille Euroopan uudelle nousukaudelle, koska me ollaan eletty aika heikkoa hetkeä tässä pidemmän aikaa jo, niin Suomessa kuin Euroopassakin. Jos katsoo tuonne Keski-Eurooppaa, niin siellähän on Ranskassa on hallitus just kaatunut ja Saksassa taisi kaatua eilen ja niin kuin poliittisestikin ollaan jotenkin niin kuin umpikujassa, että mikään ei oikein nyt ole viime vuosina oikein tuntunut toimivan tai vetävän ja Trumpikin vähän uhittelee vielä tariffeilla myös Euroopan suuntaan. Niin kuitenkin olisiko tuo rauha semmoinen, joka saisi vähän asioita liikenteeseen, koska Eurooppa on kuitenkin aika paljon tuosta teollisuudesta ollut riippuvainen ja se on niin kuin jo monta vuotta periaatteessa ollut taantumassa, vaikka palvelualat ei välttämättä ole ollut niin heikkoja kuitenkaan. Joo, ja itse asiassa jos
asiat hinnoitellaan niin kuin tosi huonoksi, vähän niin kuin Euroopassa nyt ja no Suomessa etenkin jossain määrin, niin se voi olla yllättäväkin sitten se syy, mikä sen laukaisee. Ja ehkä parasta on se, että jos ostaa tavallaan niin kuin tosi huonoihin uutisiin, oli se firma tai indeksi, niin kun ei sun tarvitse tietää, että mistä se niin kuin positiivinen yllätys tulee, koska sulla on niin monta vaihtoehtoa, koska jälleen kerran, jos kaikki on niin kuin kuraa, niin sitten niinku yksikin positiivinen triggeri voi kääntää sen. Ja itse asiassa, jos käytetään esimerkkinä, niin jenkithän itse asiassa nosti 20-luvun tästä 29, kun tuli ihan käsittämätön kupla, sitten valtava lama siihen perään koko vuosikymmen, niin senhän jenkithän itse asiassa nosti lamasta silloin maailmansota, niinku, joka kylläkin käytiin pitkälti toisaalla, mikä sitten taas hyödytti heitä. Että se voi tulla niinku yllättävästä suunnasta, että mikä nostaa. Ja itse asiassa oma lapsellinen toive on ollut pitkään, että Eurooppaan tai Suomeenkin löydettäisiin sellainen, vähän niin kuin Jenkeissä oli Cool Moon Landing, vähän sellainen niin kuin yhdistävä, helppo tarina, helppo ymmärtää, niin kuin, että se vetäisi ihmisiä yhteen jonkun yhden ison tavoitteen taakse, joka olisi niin kuin helppo myydä, siinä on järkeä, se on riittävän iso, että se saa niin kuin, makes a difference, niin mun mielestä Ukrainan jälleenrakentaminen voisi hyvinkin olla semmoinen, niin kuin mikä nostaa niin kuin kokonaisen mantereen, just niin kuin sanoit, niin se voi olla jälleen kerran, jos hinnoittelu on kautta linjan enemmän tai vähemmän niin kuin heikommalla tolalla, niin sitten se positiivinen yllätys voi sitten olla muun muassa joku tällainen. Ja se voi kestää sitten tosiaan monta vuotta. Se voi olla se voi olla joku toinen, mutta kyllähän Euroopalla on aika paljon voitettavaa siinä, että aktiivisuustasot nousis. Kyllä, ja tosiaan jos lähdetään valumaan nyt tuonne Helsingin pörssin suuntaan, niin nähdään, että tässä kohti loppuvuotta niin valutaan kohti vuoden alimpia tasoja tällä hetkellä. Johtuuko sitten veromyynneistä, johtuuko sitten mistä, mutta jos katsoo noita muita pörssejä, niin ei siellä hirveästi heikkoutta on näkynyt vieläkään, että Nasdaq teki eilenkin kaikki aikojen huipun ja siellä on suunta niin kuin täysin toisenlainen kuin tällä hetkellä täällä Helsingin pörssissä, että jostain se triggeri ja valonpilkahdus tarvittaisiin tännekin, että myös ehkä sitten se ulkomaalainen ja etenkin ehkä niin kuin amerikkalainenkin pääoma lähtisi takaisin valumaan tänne meidän pörssiin, joka on ehkä vähän unohdettu tänne Venäjän reunalle. Positiivisia uutisia saa kyllä hakea. Tuossa vielä hetken aikaa näytti aika kova nousu tuolla vuoden takaa tai siellä tämänkin graafin ulkopuolella, niin toki oli niin kuin hyvää nousua jonkin aikaa, kun päästiin selkeästi tuonne 10 tonnin päälle, mutta sitten niin on just alkanut vähän homma ontumaan ja posarit vaihtui negareiksi aika nopeasti ja että saatiin vähän sellainen niin kuin headfake niin sanotusti, vai mikä nyt on oikea treidaustermi, että tavallaan niin kuin vähän näytettiin, että nyt lähtee, mutta sitten ei kuitenkaan, että suomalaiskuluttaja jälleen kerran tuossa just kuuntelin yhden pohjoismaisen yhtiön tulospuhelua, joka palvelee kaikkia pohjoismaisia kuluttajia, niin kyllä Suomi on niin kuin suomalainen kuluttaja huonoimmassa jamassa. Ruotsalainen on alkaa jo niin kuin ponnistaa. Siellä tietysti keskuspankki menee eri syklissä hieman kuin Euroopan keskuspankki. Ja sielläkin asuntomarkkina kääntyi ennen Suomea. Et periaatteessa siellä ollaan ehkä semmoinen 6 kuukautta, 9 kuukautta ainakin meitä edellä. Että ehkä kuitenkin niin kuin toiveikkaasti ajatellen, niin ollaan menossa kuitenkin samaan suuntaan sitten mahdollisesti. Joo, ja sitten taas niin kuin Kesko muistaakseni esim. Q3 niin alkoi näyttää. Ja se oli niin kuin tähän vuoteen tultaessa, mä nyt tuppaan olemaan yleensä puoli vuotta liian ajoissakin, mutta sinällään kun tekee pitkiä sitoumuksia yhtiöiden osakkeisiin, niin se ei tietenkään haittaa, mutta kyllä niin kuin se teema tälle vuodelle oli, että alkaisi se kuluttajallekin näyttää vihdoin paremmalta. Osittain se alkaa lipsahtaa jo niin kuin seuraavan vuoden puolelle, mutta kyllä Kesko antoi siitä jo merkkejä, että esimerkiksi talonrakentaminen tai niin kuin se, että tämä rautakauppa, mikä on sitten tämmöinen proksi niin sanotusti sitten rakentamiselle, niin siellä olisi niin kuin pohjat nähty. Toki tasot on hirveän alhaisia, että ei siinä vielä niin kuin hirveitä juhlia voi pitää, mutta sitten Admicomi vähän sama juttu, että sielläkin sitten rakentamisesta saa tiettyä pulssia, niin sielläkin myöskin sitten alkoi tulla merkkejä, että on stabiloitunut niin kuin tilanne ja pikemminkin ollaan nousemassa kuin laskemassa enää. Ja noihän on niin kuin valtava isoja työllistäviä asioita ja kertoo myöskin sitten siitä kuluttajien halukkuudesta laittaa rahaa töihin vähän niin kuin kestohyödykkeisiinkin.
Mutta kyllä se sitten kuluttajavarovaisuus, jos vaikka jotain Orthexiakin miettii, niin kyllä se niin kuin heikolla tolalla on. Mutta toivotaan niin, että se jäljestää sen 6-9 kuukautta sitten Ruotsia, koska nyt tosiaan korot on menossa alaspäin. Niitä täsmäytyksiä nyt alkaa jengille enenevässä määrin tulla. Koko ajan Twitterinkin puolella tai X:n puolella saa lukea, että kuinka monta euroa kuukaudessa nyt tulee lisää hyvää niin sanotusti, kun täsmäytys tulee, niin kyllä ne on ihan sellaisia summia, että kyllä ulkona syömässä käy ja ostaa vähän jotain tilausta tai jotain muutakin, niin vähän ehostaa jotain terassia, niin kyllä se alkaa sitten näkyä vaikkakin viiveellä. Mutta kyllähän meilläkin on joukko yhtiöitä, ketkä sitten hyötyy tästä niin kuin jenkkiveturi vetää niitäkin, että konepajayhtiöillähän ei mene yhtään hassummin, että Cargotekit, Konecranesit, ihan kovas vedos Kalmar, sai hyvää tuulta tuloksen myötä. Sitten taas Harvia ihan aivan liekeissä niin kuin jenkkien vetämänä, ei suinkaan kiitos Suomen kuluttajan, päinvastoin se on se jarru siellä. Niin kuin, kyllähän Suomessa hyvin valikoiden just niin kuin yhtiöitä, jotka toki voi olla Suomessa tehdä bisnestä, mutta kuitenkin pitkälti kansainvälisesti, niin kyllähän siellä, jos katsoo vaikka sijoitusraati kisailijoidenkin tuottoja, niin kyllä siellä niin kuin Suomi-yhtiöilläkin on pystynyt voittoja tekemään, kun on vaan sattunut poiminnat. Nyt vaikeampaa se on ollut kuin useampana vuotena, milloin niin kuin vuorovesi nostaa kaikkia sorsia sitten lammikossa, että nyt ei ole käynyt niin, että vaikeat ollut. Joo, mä oon samaa mieltä, että varmaan justiinsa yhtiöpoiminnalla voi löytyä hyviä osakkeita ensi vuodellekin, mutta ehkä niin kuin ne pienyhtiöt voi olla aika mielenkiintoista, jos katsoo pienyhtiöindeksiä, niin sehän on ihan pohjamudissa tällä hetkellä edelleenkin. Että se kävi niin kuin aika lähellä sen 22 karhumarkkinan pohjaakin tässä, kun sitä katsoo, että siellä on pienyhtiöillä ollut todella vaikeaa, ja ne on ehkä enemmän niin kuin kuluttajariippuvaisia, mihin nyt tämä korkojen aika nopeakin lasku tässä seuraavan 6-9 kuukauden aikana vaikuttaa selkeästi, ja siellä voisi olla sitten niin kuin ensi kesällä semmoista niin kuin selkeämpääkin viivan alla näkyvää vaikutusta jo sitten tuolla pienyhtiöissä, että siellä on varmasti niin kuin ihan mielenkiintoisia yhtiöitä, että ehkä niin kuin tässä niin kuin indeksitasolla, missä tietenkin korostuu nämä kaikista suurimmat yhtiöt, siellä on ollut niin suuria ongelmia tietyillä suuryhtiöillä, että ne on tietenkin koko indeksissäkin näkyy ne vaikeudet, puhutaan sitten Nesteestä, UPM:stä tai jostain muista noista suuryhtiöistä. Et myös sen takia, vaikka aikaisemmin nähtiin, että toi kurssikehitys on ollut täysin erilaista kuin noissa muissa indekseissä, niin loppupeleissä se arvostusero, etenkään Eurooppaan, niin ei ole mitenkään lähtenyt repeämään tässä. Että toi mediaani PE eteenpäin katsovalla tulosennusteella, jossa ennustetaan jopa yli 15% tuloskasvua ensi vuonna, eli tulokset lähtee tästä niin kuin parin vuoden tiputuksesta pikkasen oikeenemaan, niin siltikään ei olla sen halvemmissa kertoimissa kuin Euroopassa keskimäärin, eli tuo mediaani PE on tuossa noin 13 tasolla. Joo, se on ihan validi havainto ja hyvä just laittaa vähän jäitä hattuun, että ei tässä missään niin kuin 0,8 tasoilla olla. Ja itse asiassa se onkin ihan hyvä katsoa, miten se peilautuu, että okei, jos 0,8, niin käytiin tuolla niin kuin PE9, kuitenkin kaikkien aikojen kriisi tässä nyt niin kuin viime sukupolvien aikana. Tietysti 90-luvun lama oli myöskin kamala, mutta tosiaan alle 10 kävi PE mediaanisti eteenpäin katsovalla PE:llä, mutta tässä jälleen kerran palaten siihen aiempaan tavallaan niin kuin osien summa, että voisi kuvitella, kun miettii minkälaisia niin kuin alennusmyyntejä finanssikriisissä oli Suomessakin, niin ne on niin kuin ihan käsittämättömiä. Ja kuitenkin tässä on niin kuin vaan muutama 10% niin kuin ero. Niin sitten se yhtälö saa lisää ruokaa siitä, että se on oikeasti se syklin pohja, eikä se seuraava vuosikaan ole vielä niin että se on niin kuin matalaan liikevaihtoon, matalaan marginaaliin ja sitten vielä matala kerroin. Eli sitten jos joku noista lähtee liikahtaa ylöspäin, joko marginaalit tai liikevaihdot, niin sitten se alkaa vetää niitä muitakin mukanaan ja sitten sulla tulee niin kuin 3 kautta se vipu. Että sulla on vähän niin kuin 3-kertainen vipu sitten niin kuin kerralla tulee siinä. Et sinällään niin kuin voi olla, että tämä mediaani PE ei edes välttämättä liiku paljon. Sanotaan, että se menee 13 vaikka 15,
Mutta sitten samaan aikaan, jos niinku liikevaihdot ja marginaalit niinku molempia tulee boostia, niin sitten se voi olla, että kurssitasolla me nähdäänkin niinku tuplaantuminen. Se niinku, koska kuitenkin viime kädessä tämä range, missä on liikuttu, niin on itse asiassa aika pieni. Se on yllättävänkin niinku pieni. 9 ja 18 välillä, että onhan siinä nyt ero, mutta sitten jos otetaan noin 2 ääripäätä tuolta veke, niin 12 ja 14 välillähän niinku on vietetty yli puolet ajasta näyttäisi olevan, niin sekin on niinku hyvä pitää mielessä, että onko nyt marginaaleissa ja niissä liikevaihdossa parantamisen vai heikkenemisen varaa pikemminkin, se on hyvä pitää mielessä. Sekin täytyy pitää mielessä, just tällä ärsyttävä joko tai äijä, mutta kyllähän niinku pankkienkin tuloksissa näkee sen, että vaikka kuluttaja on niinku ahdingossa, mutta se on niinku hallitussa ahdingossa. Eli joo, rakennussektorillahan on paljon ja konkursseja, mutta ne on niinku pääsääntöisesti aika pieniä firmoja kuitenkin, mutta se ei ole niinku heijastunut vielä siihen, että työttömyys olisi lähtenyt valtavasti laukalle tai että ihmiset ei pystyisi maksaa velkojaan, niin luottotappioitahan on hirveän vähän esimerkiksi pankeilla. Se on poikkeuksellista. Jos katsoo niin koko Euroopan tasolla, niin työttömyysaste on laskenut koko ajan Euroopankin tasolla. Suomessa se on kääntynyt vähän nousuun tässä tämän vuoden aikana, mutta Euroopan tasolla se on jopa niin kuin pysynyt laskussa koko tämän heikon ajan. Se on aika mielenkiintoista. Ja kuten sanoit, niin ei ole semmoista niin kuin kriisitunnelmia ei ole syntynyt missään vaiheessa, missä oltiin ehdottomasti silloin finanssikriisissä esimerkiksi globaalillakin tasolla. Just näin. Tämä on niinku hallittua heikkoutta ollut siinä mielessä, eli niinku ei ole mitenkään sanottua, etteikö tilanne voisi tästä niinku heiketä, mutta sitten se vaatisi jonkun niinku tosi systemaattisen rakenteellisen niinku shokin, joka yhtäkkiä heittäisi jengin niinku täysin off balance niin kuin omaan talouteensa verraten. Mutta se on niin kuin hyvä sellainen mittari, jos joku nyt haluaa seurata, että miten Suomi kuluttajalla tai yrityksellä menee, niin katsoo vähän niiden pankkien just näitä luottotappioita, niin kyllähän ne on niin kuin säilynyt ihan äärimmäisen hyvällä tasolla, että kudos. Tässä nyt tulee jo ainakin parin kertaa se niin kuin selkeäksi, että sä mieluummin rymyät Helsingin pörssissä tällä hetkellä, koska sä näet siellä enemmän potentiaalia nimenomaan, että ei ole niitä tavallaan tulevaisuuden tuottoja vielä syöty siinä arvostuskertoimessa kuin mitä sitten Jenkeissä on tällä hetkellä ehkä sun mielestä, niin nyt jos me mietitään niin kuin Suomi-firmoja yksilötasolla, niin tässä kun on listaa nyt sitten isoista ja keskisuurista firmoista ja laitettu sitten niin kuin huonousjärjestykseen vieläpä YTD-tuottojen osalta, niin tässä on suhteellisen runsas lista punaisia tai punaisella olevia firmoja, niin minkä tyyppiset firmat nyt näistä esimerkiksi olisi semmoisia, mitkä sua alkaa kiinnostaa? Eikö se ala kiinnostaa aina kaikista eniten, että missä suurimmat laskuprosentit, koska eikö silloin ole eniten nousuvaraa? Joo, voi olla, että olisin niin kuin joitakin vuosia sitten ollut vieläkin enemmän innoissani, mutta siis tästä tulee oikeastaan se, että vaikka niin kuin indeksitasolla niin kuin Suomi houkuttaa, just se, että valtaosa firmoista pitää katsoa, niin ei ole niin kuin absurdin yliarvostettu, että sellaisia tulee hirveän vähän vastaan. Mutta sitten taas kun verrataan niin kuin jenkkeihin, että vaikka se on indeksitasolla mun mielestä korkealle arvostettu, niin sitten kun siellä on kuitenkin niin kuin 10 000 firmaa versus 200 firmaa Suomessa, niin sitten siellä on kuitenkin niin paljon sitä niin kuin hiekkaa, mitä käydä läpi, että sieltäkin sitten löytyy niin kuin sikana hyviä mahdollisuuksia. Että se, just se osakepoiminnan hienous on niin kuin tossa, että se indeksi yksinään ei vielä kerro siitä, mitä sitten lopulta salkkuun päätyy. Mutta ehdottomasti joo, niin kuin konseptitasolla niin Suomi niin kuin kiehtoo just sen takia, että niitä räikeitä ylilyöntejä on että pikemminkin ylilyöntejä niin kuin alaspäin mahdollisesti ei välttämättä. Mutta kyllähän tämä valitettavasti on niin kuin syvä huokaus. Nämä on niin joko ihan käsittämättömän syklisiä firmoja tai sitten niin kuin todella hyödykealalla, missä marginaalit on niin kuin ihan kuolettavan pieniä. Että mun on hirveän vaikea innostua nyt niin kuin kovinkaan monesta näistä. Että täälläkin on kyllä sellaisia, jotka saa taseen niin kuin hyvin tehokkaaseen käyttöön ja marginaalit on kovia. Mutta sitten just, että pystyykö ne tekemään sen 5 vuotta putkeen, niin todennäköisesti ei sille, että tarvis, mutta niin kuin, kyllä täällä on niin kuin heikkoa suoritusta valtavasti takana, että sinällään niin kuin, mä en year to date -tuottoja pelkästään laittaisi niin kuin heikon pörssin piikkiin, vaan kyllähän niin kuin tässä on valtavan heikkoja firmoja myöskin mukana, tai niin kuin heikkoja liiketoimintamalleja. Ja on perustellusti tullut alas. Näin mä sanoisin kyllä, että sitten, jos katsoo jotain omaa SP tuolla noin,
sielläkin on niin kuin ihan niin kuin menty laittomuksiin asti, että ollaan saatu YTD-tauluun, että ei ole niin kuin hyviä esimerkkejä. Talenomikin joutunut tekemään aivan totaalisen strategisen muutoksen ja niin kuin Kempover niin kuin aivan ajanut seinää valinnoilla ja varastotasoilla ja muilla, että laajennuksilla heikkoutta vasten ja niin päin pois, että Kamux ihan vastaavasti niin kuin, Kamux on ehkä vähän ikävä esimerkki siitä, että niin kuin hyvä johtaja törmää huonoon bisnekseen, että niin kuin, oli varmasti kiva ja siisti olla Harvian puikoissa, että aika moni ajatteli, että nyt tämä loistava johtaja menee niin kuin tuohon kriisiyhtiöön tai vähän niin kuin kärsivää yhtiöön, niin annas olla, eihän ne ole kärsimys mihinkään loppunut, että päinvastoin jatkunut melkein pahempana vaan, että jos on oikein heikko tilanne ja heikko bisnesmalli, niin ei sitä niin kuin hämähäkkimieskä käännä niin kuin ympäri, että ihan sama kuka sä oot, niin ei se niin kuin muuksi muutu. Ja siis toki voi muuttua, mutta vaan hyvä osoitus siitä, että aika moni odotti, että on niin kuin sateentekijä sitten, kun tulee kova tyyppi sisään, mutta vaikeita on hyvin monen näiden kanssa. Tämä lista ei totta puheen mua innosta ihan hirveästi valitettavasti. Sanoppa muuten 3 kriteeriä, mitä sä lähdet, jos sä lähdet screenaamaan yhtiöitä, niin mitä sä haluat nähdä, koska mainitsit tuon liiketoimintamallin, niin esimerkiksi varmaan niin kuin bruttomarginaali on sulle tärkeä, että sä näet, että minkälaista katetta pystyy yhtiö tekemään. Bruttomarginaali joo, eli myyntikate yksinään jo kertoo, teki yhtiö siis tappiota tai voittoa, niin se kertoo yleensäkin siitä, että kuinka paljon asiakkaat on valmiit maksaa siitä tuotteesta, eli kuinka paljon sulle jää sitten muihin juokseviin kuluihin, hallintoon, tuotekehitykseen ja tällaiseen rahaa. Koska jos sun myyntikate on hirveän matala, niin siinä tapauksessa sitä rahaa jää vähän ja se on aika kuolettavaa bisnestä siinä, missä sitten, niin kuin, että sinne jää paljon. Vaikka joku hyvin high-tech-firma, niin voi olla, että 60-80% on myyntikatemarginaali. Niin sulla jää ihan hirveästi rahaa sitten tehdä tällaista vallihautaa, rakentaa sitten erinäisiä sisäisiä järjestelmiä tai myyntityöhön tai tuotekehitykseen. Niin se on niin kuin yksi semmoinen, mutta toki pystyn aina nimeämään myöskin oman antiteesini, että sitten taas Costco Jenkeistä on täysin firma, jonka myyntikatemarginaali on sitten taas niin kuin joku 16%, ja se on yksi parhaita firmoja maan päällä tällä hetkellä, niin aina löytyy joku poikkeus sitten, millä voi ampua alas sen oman niin kuin filterin, että sekin on hyvä. Mutta se on niin kuin yksi. Sitten itseä kiinnostaa hirveästi, että kuinka paljon tekee liiketoiminnan rahavirtaa suhteessa poistoihin. Eli käytännössä se, mitä se kertoo, on se, että kuinka paljon firma pystyy kannattelemaan omaa kasvuaan ja kuinka paljon sen pitää sijoittaa takaisin siihen liiketoimintaan. Eli parhaat firmathan pystyy kasvamaan valtavan paljon ilman, että niiden pitää lapioida kaikki rahat takaisin liiketoimintaan. Siinä ei ole mitään väärää, että se kasvu vaatii pääomia, mutta jos mulla on 2 vaihtoehtoa, jotka on muuten identtisiä, toisen pitää lapioida kaikki rahat takaisin ja toinen voi tehdä fiksuja juttuja sillä liikennevällä rahalla, eli käytännössä parempi vapaa kassavirta, niin mä otan aina sen jälkimmäisen, koska se antaa sitten tietysti turvaa, jos joku menee huonommin, niin se, kenen ei tarvitse investoida kaikki rahoja takaisin, niin silloin on enemmän vapauksia. Se voi tehdä M-taata tai ostaa omia osakkeita, jakaa osinkoja tai tehdä jotain muuta kivaa, jättää taseeseen. Niin noi on ehkä 2 sellaista, myyntikate ja sitten toi liikevaihdon ja investointien rahavirtojen suhdeluku. Ja siinä yleensä niin kuin 3 on aika kiva, että jos pystyy 3 kertaa enemmän tekemään liiketoiminnan rahavirtaa kuin on poistot tai investoinnit, riippuu vähän kumpaa haluaa katsoa, niin se poistopuoli on yleensä vähän stabiilimpi, ei heittele niin paljon. Niin jos se on yli 3 se luku niin semmoisia firmoja, niin jos Jenkeistäkin katsoo tai Suomestakin, niin se on aina itselle hyvä merkki, koska silloin rahaa jää niin kuin muuhunkin tarpeeseen. Eli isona takeawayna, niin älkää kattoko sitä listaa huonousjärjestyksessä, vaan ettikää mieluummin hyviä firmoja. se on hyvä lähtökohta. Et valitettavasti firmoja on niin paljon, että siihen kyllä saa niinku elämän ja terveyden käytettyä, että tonkin vaan niinku, mieluummin keskittyy hyviä löytämiseen. Mutta ottaa ne opit niistä huonoista, että sekin on arvokasta. Omassakin kaveripiirissä kannattaa olla niinku se, joka aina astuu miinaan ja aina ostaa ne huonoimmat, koska aina kun kuuntelee sitä, niin välttää vaan niitä hommia, niin sitten on niinku better off. No tullaan jakson loppua kohti, niin puhutaan vielä pikkasen tuosta sun salkusta ja siitä, että mitä sulta löytyy tuolta noita yhtiövalintoja. Sä oot ainakin 3 tuolla sun omassa blogissa maininnut, eli Joo. Red Violet, Burberry ja sitten Rusta. Joo. Miten noi on päätynyt sun salkkuun ja
osaatko yhtään avata, että miltä edes sektorilta nämä muut yhtiöt on, mitä salkusta löytyy? No lähtökohtaisesti en ikinä lähde niin kuin sektori edellä katsomaan. Että mä katson niin kuin, mä screenaan joko businessmalleja hakusanoilla, jotain trendejä, jos mä haluan, mua vaan kiinnostaa vaikka joku tietty ala, niin voi olla, että mä etin sen alan firmoja liiketoimintamalleja screenaamalla, eli niin kuin hakusanoin, myöskin tekoäly hyödyntäen siinä, niin ja etin sitä kautta, tai sitten tällaisten mekaanisten tunnuslukujen kautta, että käytän niin kuin monia eri lähestymistapoja ja sitten käyn niitä läpi ja sitä kautta sitten päätyy. Että mä en oikeastaan ikinä niin kuin eka valitse sektoria, että nyt mä haluan täältä löytää, vaan niin kuin tuolle uteliaasti katsoa ja sitten jos on riittävä hinta, niin se tulee salkkuun. Mutta näissä tapauksissa, niin näissä on itse asiassa hyvin erilaiset tarinat tai niin kuin teesit, eli esimerkiksi tämä Red Violet, niin tämä oli itse asiassa meidän edellisessä jaksossa, oli puhetta 22. 2 vuotta sitten. Ja silloin mainitsin jo, mä olin silloin sen vasta löytänyt, ja just myyntikatepohjaisesti. Eli tämä kyseinen firma silloin 2 vuotta sitten, niin sen myyntikatemarginaali parani koko ajan. Eli toisin sanoen, niillä oli valtava operatiivinen vipu. Kaikki lisäliikevaihto, mikä tuli, niin tuli kovalla katteella sisään. Ja sitä kautta niin kuin voitot alkaa niin kuin, eka tehdä tappiota ja sitten tehdä vivulla niin kuin voittoa. Ja se on niin kuin lyhykäisyydessään se teesi, mutta kirjoitin tosiaan blogin puolella tuosta Red Violetista, että se teesi oli sitten kypsynyt ja mä olin sitten kasvattanut omistusta ja tässä näkyy tilanne tuosta kuukauden takaa. Niin kasvanut sitten suurimmaksi plus kurssi liikkunut suotuisasti, niin ollut kyllä mieluisa omistus. Ja on siis tämmöinen tietojärjestelmiä, datapalvelua tarjoaa Jenkeissä. Ei ole varmaan aikaa mennä yksityiskohtaisesti, mutta kannattaa lukastaa ehkä se blogikirjoitus. Mä en tykkää avata ihan kaikkia valintoja aina, mutta sitten kun mä avaan, niin mä tykkään antaa, tai niin kuin haluan mahdollisuuden sitten avata sitä ajattelua kunnolla, koska mun mielestä tämä nimi, mikä tässä näkyy, on niin kuin se huonoin anti ja se paras anti on se prosessi, että okei, miksi juuri tämä, että se on niin kuin tärkeä ehkä tiedostaa. Burberryn tapauksessa halusin oikein tahalteen putoavaa puukkoa saada viiltoja kädet täyteen. Eli tämähän oli niinku ihan kriisiyhtiö, tai onkin kriisiyhtiö. Mä pitkään halusin luksusfirmoihin altistusta. Mä aloitin aika pienesti, mutta sitten alkoi kurssi ole sen verran niinku vapaa syöksyssä ja sitten toimari sai kenkää ja osinko meni leikkuriin ja strategian muutos, niin siitä alkoi tulla riittävästi hyviä merkkejä, plus itse asiassa tässä nyt viimeisen parin vuoden niin kuin teiltäkin opittua, niin jossain määrin sit kun on ehkä 70-80% positiosta kasattu, niin se viimeinen ostos, niin mä oon niin kuin treenannut myöskin nousevaan kurssiin ostoa, ja siinä mä sitten katon ehkä semmoiset niin kuin ilmeisimmät liukuvat keskiarvot, että onko niin kuin teknisesti vahva, mutta se ei mitenkään niin kuin tee keissiä, mutta mä teen ne vikat ostot yleensä niin kuin sitten vielä niin kuin kirsikkana kakun päällä sitten, mikäli näyttää siltä, että okei, nyt tämä alkaa olla myöskin niin kuin teknisesti vahva. Et se on ollut itselle niin kuin oppi myöskin nousevaan kurssiin sit löytää rohkeutta ostaa. Et mä oon aina venannut sitä laskutrendiä ja sitten niinku oikein masokistina ostanut vaan niinku putoavaa, niin se on ollut aika hirveätä. Mutta Burberryllä niin ollut just tällainen, että paljon hyviä asioita nyt sitten on tapahtunut viime kuukausina ja oli isosti tappiolla 30-40%. Sehän tippui 2,5 tonnista 500, että se tippuu 80%. Niin kuin ihan huipulta, mutta itse tuli vasta alle puolessa välissä matkasta sitten kyytiin. Mutta siellä on nyt käänne ja tosiaan paljon muutoksia strategisia ja näin. Ja Rustasta on myöskin kirjoittanut blogin puolella, niin se on sitten taas tämmöinen pidempi, vähän tylsempi teesi, eli siinä ne sääntillisesti kasvaa liike kerrallaan ja kasvun myötä sitten kannattavuuden pitäisi parantua ja liikevaihdon sitä myöten hyvin tämmöinen laadukas vähittäishalpakauppa. Eli se on niinku tämmöinen, pitää odottaa, siinä ei mitään kuukauden tai vuoden katalyyttiä, että se on niinku 5 vuoden katalyytti, että nyt vaan pitää odottaa, mutta tämä kyseinen firma ei ole siis käytännössä liikkunut mihinkään omasta keskiarvosta, ihan vaan siitä syystä just, että tämä heikko kuluttaja, eli siellä tämä niinku liikekohtainen kasvu ei ole elänyt oikein mihinkään, kun Suomi ja Saksa vetää niin heikosti, mutta tämä oli just tämä kyseinen yhtiö, mihin viittasi, että he on raportoinut siitä, että nyt Ruotsissa alkaa näkyä elonmerkkejä, mutta se on vähemmän conviction niin kuin verrattuna muihin, mutta kaikki nämä on niin kuin päätynyt eri syistä kartalle. Et se on ehkä tärkeä oppi, että pitää niin kuin mielen joustavana sitten osakepoiminnassa. Plus sitten, että tässäkin näkee, että niin kuin yksi ruotsalainen, yksi britti ja yksi jenkki, että en mä etukäteen päättänyt, että tästä maasta mä nyt haluan, mutta sieltä vaan sattu löytyy sopiva, niin piti iskeä kiinni. Hyvät opit siinä. Voitaisiin lopettaa oikeastaan siihen, että
käännetään vielä katsetta tuohon ensi vuoteen. Eli mihin asioihin sä itse kiinnität nyt huomiota niin tuolla taloudessa kuin osakemarkkinan puolella ja mitä sä uskot ja luulet sitten niin kuin tuossa omassa osakepoiminnassa, että minne ne tikat tulee siellä taulussa asumaan seuraavan kerran? No niin kuin puhuttiin, niin kyllä se väistämätöntä on, että kyllähän tuo pohjoismainen kuluttaja, niin sillä jää enemmän rahaa nyt sitten kulutukseen. Että kyllä mä näkisin, että vaikka se kurja on ollut pitkästi, niin yhtiöiden kuiteilla alkaa näkyä enemmän trafiikkia. Että kyllä mä siihen niin kuin uskoisin, että se puskee paremmin sitten läpi. Ne, ketkä nyt myy suomalaiskuluttajillekin vaikka paljon tämmöistä käteiskauppaa, eli ei mitään massiivisia laskulla jotain isoja hankintoja, mutta semmoista pienempää sälää tai ruokaa tai palvelua, niin väittäisin, että ensi vuosi toivon mukaan pitäisi olla parempi kuin tämä vuosi. Et se on sellainen, mitä mä tuun kyllä seuraamaan. Mutta niin kuin sanottua, niin mä olin jo muutenkin aivan liian ajoissa sen idean kanssa, mutta saas nähdä, onko lisää väärässä. Sitten taas tämä puolustuspuoli, niin se on kyllä sellainen itselle mielenkiintoinen, että kyllä mä näen, että ne perusteet ja syyt sit kasvattaa kuitenkin puolustusmenoja isossa mittakaavassa, niin se ei korjaannu vuosikymmenessäkään. Että se on niin kuin valtava ohjelma, että kaikki puolustusalan firmat ei todellakaan ole vielä reagoinut. Että päinvastoin ne aina laskee joka kerta, kun tulee edes rauhauutisia niin kuin etäisestikään, niin kyllä mä siellä näen niin kuin itse mahdollisuuksia ja olen niin kuin jossain määrin siihen positioitunut itse. Ja Suomessa mä näkisin, että ennen kuin tulokset kääntyy, niin kyllähän sentimentti kääntyy, että niin kuin tekin paljon aina puhutte, että kyllä se puoli vuotta etunojaa vähintään ottaa se markkina, niin ennen kuin mitään todisteita niin kuin firmojen tuloksissa tai muussa, niin väitän, että kurssit on jo siinä vaiheessa niin kuin liikahtanut sitten toiseen suuntaan, että kyllä se sentimentti niin kuin tässä näin Suomessa, niin nyt mennään toki toiseen suuntaan, kun kaikki siirtää rahoja jenkkeihin enenevässä määrin, mä ymmärrän sen, että jos on 100% Suomessa ollut jo pitkään ja sitten ollut tämä korpitaival, niin kiusaus siirtää jenkkeihin on ihan valtavan suuri. Kun taas itse on silleen niin kuin ollut kivemmassa tilanteessa ja moni muukin, että on vaikka 50-50 niin kuin ulkomaat ja Suomi, niin sitten niin kuin vähentää sitä muiden painoa ja nostaa Suomessa, niin se on henkisesti paljon helpompaa kuin tällaisen puhutaan Suomi-sijoittajan niin kuin sit and hold sen oman strategiansa kanssa. Ja sitten taas itsellä on ollut se onnekas tilanne, että on ollut jenkki ylipaino niin kuin 80-20 Suomeen verrattuna, niin tavallaan, että se on niin kuin tippunut 40% ja alle 30%, niin vaikka mäkin sanon, että mä oon vähentänyt jenkkipainoa, niin on mulla silti siellä niin kuin 30-40% painosta, mutta se, niin kuin se suunta on tärkeä, eli mihin suuntaan ne rahat on niin kuin siirtymässä itsellä, niin kyllä ne on niin kuin sieltä kuumalta jenkkimarkkinalta enemmänkin tänne niin kuin aneemiseen Eurooppaan, että kyllä mä niin kuin toivon, että Eurooppa saisi vähän just tätä uutta toivoa nyt ensi vuoden aikana. Onko paikallinen huippu Jenkeissä nyt sitten tullut, kun sä siirrät pois ja eläkevaroja ilmeisesti alettu siirtää myös Jenkkilään nyt tällä hetkellä? Joku voisi sanoa, että myös minä olen silloin siellä tekin. Kaikki yhdessä. Kyllä. Enää bitcoini vaan sitten sinne eläkevaroihin mukaan vielä, niin sittenhän meillä on niinku ihan hyvin pullat uunissa. Mutta nehän tulee ETFien kautta jo ihan kätevästi, että MicroStrategic ja SP500 ja niin päin pois. Just näin. Tai Nasdaqkin tuli itse asiassa. Nasdaqkin, okei joo. Kyllä SP500 se vasta ensi vuonna. Niin aivan, kyllä. Mutta ajan kysymys, että se on meilläkin eläkevaroja on niinku kryptoissa kiinni. Mutta en tiedä, mulla oli enemmän vimmaa ja halua hyötyä tavallaan tuosta markkinaliikkeiden niin kuin lyhyen aikavälin ennustamisesta enemmän, mutta astunut siinä kyllä niin pahoihin miinoihin ja saanut kädet ja naamat ja takamuksen täyteen haavoja, että nyt seuraan lähinnä mielenkiinnolla ja pyrin tekemään ne osakepoiminnat täysin riippumatta siitä, mitä se iso markkina tekee, koska liian monta kertaa on nyt itselle käynyt toteen se, että meni markkina isossa kuvassa yhtään mihin vaan, niin yksittäiset yhtiöt, niillä on kuitenkin se oma suunta. Että toki sulla on iso joukko firmoja, jotka menee sen vuoroveden mukana, mutta aina löytyy niitä yhtiöitä. Jossain vähän niin kuin, aina jossain niin kuin härkkämarkkina, sitten pieni tai iso, niin että kyllä ne nousijat voi pongata, vaikka markkinalla itsessäänkin menisi huonosti. Ja toki voi myös kääntää, että vaikka koko Hesulissa menisi hyvin, niin sieltäkin löytyy sitten niitä huonoja firmoja, että sekin on mahdollista, mutta toivotaan, että kellekään ei niin käy kuitenkaan.
No niin, tässä jaksossa saatiin hyviä oppeja ja toivottavasti myös toivoa sille Suomi-sijoittajalle, joka on tätä markkinan valumista katsonut. Ehkä toivottavasti, kun saadaan nämä veromyynnit tästä vielä pois alta vuoden loppuun mennessä, niin se suunta kääntyy Helsingin pörssissäkin ensi vuoden aikana ja saadaan hyviä uutisia ja löydetään jostain se katalyytti, minkä takia suomalaiset, pohjoismaalaiset ja eurooppalaiset yhtiöt pärjäsivät vähän paremmin tuossa ensi vuoden aikana. Just näin. Mutta hyvä, tästä jaksosta tuli taas pitkä kuin synti. Se on aina semmoista sun kanssa. Tulee niin paljon asiaa aina kerralla, että pakko niistä ja kaikki tieto, mitä susta lähtee irti. Mutta tämä oli tällä kertaa taas tässä. Tämä oli itse asiassa myös tämän vuoden viimeinen jakso Traders Clubia. Meikäläinen pitää tuossa pari viikon lomat nyt tämän viikon jälkeen, joten palataan asiaan sitten taas ensi vuoden puolella ihan normaalisti. Mutta tässä olisi nämä pari kirjaa pöydällä ollut koko jakson ajan, niin ne, jotka ennenkin on tätä TC:tä katsonut, niin aina kun täällä on jotain pöydällä, niin se on yleensä lähdössä jakoon. Eli Heikki Keskiväli haluaa nyt sitten kaikkien videon kommentoineiden kesken arpoa sitten nämä 2 opusta. Eli Tähtäimessä osakkeet ja tämä on tämä sun kirja. Onko jotain hyviä juttuja heittää sieltä, että mistä on kyse? Siinä on paljon hävisin rahaa, sitten luin 100 sijoituskirjaa ja pistin mielestäni keskeisimmät opit yksiin kansiin. Että jos nyt osakepoiminta kiinnostaa, että jos treidaus on se juttu, niin ei ehkä välttis kannata sen takia osallistua arvontaan. Mutta osakepoimintaan, niin näitä ajatuksia, mitä tässäkin on tullut kelailtua, niin sitä on kirja täynnä. Kaikki yksissä kanssa. Hyvä. Mutta muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen. Muistakaa kommentoida nyt sitten sen suhteen, että jos kirja maistuu, niin semmoinen mahdollisuus voittaa ja nähdään ensi vuonna ihan normaalisti. Morjens. Hyviä tradeja. Hyvää joulua. Ja kiitos Heikki, kun kävit täällä. Kiitos paljon. Kiva, kun kävit. Kiitos, aina ilo. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.